Tervetuloa Muitakin maailmoja podcastin pariin. Minä olen Mari ja tällä kertaa vuorossa on taas bonusjakso, eli tehdään Innan kanssa spoilaavaa yhteenvetojaksoa tuosta 3 korttia pakasta kirjasta. Eli jos et ole koko sarjaa lukenut, niin ei kannata tätä jaksoa kuunnella. Tästä jaksosta tulee taas sitten tuohon mun ja Annen yhteenvetojakson jälkeen sitten kootut palat, mitä voi Annen kaltaisetkin kuunnella. Joo, myös spoilataan tässä. No, en nyt tiedä, viime jaksossa spoilattiin jo aika paljon, niin ehkä nyt niitä ihan kaikkia samoja, mutta ihan kiva, kun voi keskustella silleen, että ei tarvitse miettiä, että voinko nyt sanoa tämän. Joo, ja mä voin luvata, että tulen spoilaamaan ihan kaiken. Että oikeasti ei kannata. Joo, jos tosiaan niistä tarotjutuista puhutaan. Niin... Kyllä, niistä ajattelin ainakin jotain sanoa. Mut joo, sä oot Inna tosiaan sieltä Lohikäärme-podcastista tuttu, ja nyt sulla on myös King-podcast. Haluatko kertoa siitä? Joo, tuossa kesällä, silloin kun oli vielä kylmä, muistatteko sen kesäkuun, kun oli hirmu kylmä, tuossa reilu kuukausi sitten, niin saatiin tämmöinen idea mun puolison kanssa, tai kyllä mä sen idean sain jo aikaisemmin, mutta nyt vasta sai silleen kunnolla aloitettu, että ruvetaanko tekemään King-podcastia, että luetaan kirja, novelli, joku tämmöinen, niin kuin mikä tahansa tämmöinen tarina ja siitä tehty elokuva sitten katsotaan niin, ja keskustellaan sitten siitä. Ja vähän tälleen samaan tyylisesti kuin teilläkin, eli mä oon lukenut ne kaikki jo aikaisemmin, kaikkia leffoja en ole kyllä kattonut, ja Markus ei ole lukenut aikaisemmin, et saattanut katsoa niitä joitain tiettyjä leffoja, mutta kuitenkin silleen samalla tavalla on niin kuin vähän uudempi tässä Kingin maailmassa, että on se kuitenkin jonkun verran Kingia lukenut nyt tässä minun kanssa ollessaan, mutta ollaan nyt otettu semmoisia kirjoja, mitä se ei ole aikaisemmin lukenut. Joo. Että hirmu kiva on ollut tehdä. Joo, ja kiva on muulla kuin työajalla podcastia. Kiva on ollut myös kuunnella, että teillähän on se Carrie-jakso siellä ja sitten on Hohto-jakso. Sitä Hohtoa mä en tainnut vielä ihan loppuun asti kuunnella, mutta... Vaikka jätitkö kesken sen takia, että haukuttiin sitä Kubrickin Hohtoa liikaa? En. Se oli plussa. No, se oli plussa. Mulla on tässä tosiaan ollut niin kulinaviikot, että... Että on ihan kun ei ole oikein silleen varma, että miten Kingin fanit, että onko niille se Kubrickin Hohto semmoinen, että he ei tykkää siitä myös, vai onko se silleen 50-50, vai miten tämä jakautuu? Niin, joo, en tiedä itsekään ihan tarkkoja lukemia, mutta tiedän, että on molemmissa leireissä olevia ihmisiä, että osa tykkää ja osa ei. Joo, mutta ne on tietysti vaan meidän mielipiteitä, mitä me siellä kerrotaan, että ei me olla silleen, vaikka me jotain teosta nyt vähän dissattaisiin, niin ei olla silleen, että no niin, teidän muidenkin pitää olla samaa mieltä ja me olemme tässä nyt tämmöinen totuuden torvi, vaan kaikilla saa olla omat näkemykset ja maut. Kyllä. Mutta sitten ei jotenkin viiti silleen sensuroida itteensä koko ajan, että ei, puhutaan kyllä se silleen, että kuitenkin. Mitä mieltä ollaan ja ja kyllä aikuiset ihmiset pitäisi olla silleen, että vaikka joku jotain sun lemppariteosta dissaa, niin pystyt elämään sen asian kanssa, eikä silleen, että paskoja ihmisiä, en kuuntele näitä podcastia enää, kun ne haukkoi minun lempiteosta. Kyllä, pitäisi olla. Tai no, jos joku silleen tekee, niin saa tehdä. Mutta... Mä oon kanssa ollut vähän sitä mieltä, että jos joku ei tykkää meidän jutuista, niin ei tarvitse kuunnella sitten. Että... Et en ala niinku... podcasteja onneksi on. Itse itseäni muuta. Vaikkei suomeksi tietenkään, mutta joo, se on ihan hyvä, ettei liikaa niin kuin mieti. Vaikka tietenkään ei nyt ehkä ihan, että koittaa sille aina sanoa mielipiteensä, niin kuin, että perustelee niitä jotenkin ja näin, eikä vaan silleen, että no se oli paska, koska se oli paska. Joo. Että se on sitten vähän semmoista, että ymmärrän, jos siitä menee jollain vähän herneet enää, mutta nyt on ainakin tämä just se Hohto on käsitelty, että eihän siellä vastaavia semmoisia ehkä niin mielipiteitä jakavia teoksia ole. Joo, ei varmaan. Et meillä on se Stand By Me seuraavana, niin en mä usko, että siitä tulee hirveästi semmoista, no olipas tämä nyt ihan huono tyyppistä keskustelua. Joo, en usko, että kyllähän se on siellä parhaiden joukossa. Joo, itsellä on tuohon Kubrickin Hohtoon kanssa vähän taas semmoiset ristiriitaiset, kun mä oon just vähän semmoinen, että kunhan mä viihdyn, niin sit se on ok. Ja kyllähän mä senkin parissa viihdyn, mutta sit tietenkin jos sitä alkaa vertaa kirjaan, niin sitä alkaa kiukuttaa. Ja sitten kun on koko ajan miettii vähän semmoisia epäloogisuuksia myös. Niin, ja sitten kun myöhemmin on kuullut näistä Kubrickin työskentelytavoista, niin eihän ne ole ihan ollut jees. On ollut kyllä aika
Pelle äijä. Joo, kyllä. Mutta joo, ehkä ennen kuin suututetaan kaikki teidänkin kuuntelijat, niin voidaan tietysti mennä vaikka tähän päivän aiheeseen ehkä. Joo, eli tosiaan kyseessä tämä Mustan tornin toinen teos 3 korttia pakasta, ja taisi olla sullakin siellä aika lempparilistalla tästä sarjasta. Kyllä se on jo, jos pääsin miettimään, että onko niinku tämä vai se vikakirja enemmän suosikki. Vaikea. No, ehkä tällä lukukerralla pitää nyt niinku silleen lukea nämä kaikki uudestaan, niin sitten voi miettiä sitä järjestystä. Joo. Et varmaan on tämä toinen, kolmas ja sitten se viimeinen semmoiset niinku top 3 jossain järjestyksessä. Joo, tosi vaikea niitä on kyllä laittaa järjestykseen. Itselläkin vähän joka lukukerran jälkeen sitten on muuttunut se järjestys. Että... Niin. Vaikka tällä kerralla jotenkin tuntuu, että se Dettan rasittavuus jotenkin silleen, niin oli silleen, että en mä muistanut, että tämä oli näin jotenkin kauhean tai semmoinen. Että niin silleen, että vitsi, tätä tuntuu niin innoittavalta lukea, kun se on semmoinen, millainen se on. Mutta onneksi se niin tiesi kuitenkin enneksi, että mitä on tulossa. Että ei ollut silleen, että voi ei, jos ne tämän kanssa nyt joutuu, miten ne pärjää. Jos näiden pitää koko matka tornille mennä tämmöisessä tilanteessa, niin ei helvetti. Joo. Toi Detta on mullakin ollut semmoinen, että se on aina vaihellut kauheasti. Että musta tuntuu, että nyt tällä kertaa mulla meni niin yllättävästi niin helpommin se Detta. Vaikka mä ajattelin, että se olisi ollut vaikeampaa, kun noin hitaasti käytiin ja sitten aina keskusteltiin. Mutta ehkä sitten kun pääsin vähän niin purkamaan niitä tuntujansa siinä, vaikka mä en tiedä purinko mä niitä podcastissa, mutta ehkä sitten muuten siihen liittyen, niin jotenkin meni yllättävänkin helposti. Mä ajattelin, että se olisi ollut mulle raskaampaa. Ja ehkä sitten taas toisaalta tulee tässä keskityttyä itse esimerkiksi siihen, että puhut nyt Detasta ja Odettasta, etkä möläytä sitä Susannahia sieltä. Et se on niin erilaista kuitenkin. Mutta selvisin siinä, että hienosti. Nyt huomasin vaan sitten musta oliko se tuossa meidän yhteenvetojaksossa vai siinä edeltävässä jaksossa, kun me katsottiin Annen kanssa niitä kirjan kansia. Ja näytin sitten ton Joutomaan kirjan kannen, kun siinähän on toi tommonen junankuva. Niin. Ja sitten kun Annella on ne vanhat versiot, missä on ne joku ihme kupolilinnoitukset siellä. Taj Mahalit siellä jossain. Niin siinä mä huomasin, että mulla niinku vähän lipsahti, kun mä jotenkin sanoin, että että onkohan se ennen vanhaa ollut sillä sitten, että on niinku tehty kirjan kannet, että ne ei ole niin vastannut sitä kirjan sisältöä. Niin Annehan heti pongasi. Annehan heti pongasi, että tää sun kirjakot sitten vastaa sitä kirjan sisältöä. Mutta, kyllähän se vähän niin kuin vastaa, mutta siitä tulikin Annella ihan hyvä teoria, että jos tämä jona onkin sitten tämmöinen kuolemanjona ja sinne tuleekin nämä kaikki kuolleet hahmot ja sitten Roland joutuu kohtamaan ne uudestaan. Niin, no kuolemanjunahan se. Niin. No ei onneksi mennyt muut ennustukset. Joo, kyllähän siellä junaa tulee sitten. Mutta... Niin, varsinkin jos sinne mennään sitten ihan lopussahan vastahan se Plain on, että ei se, että sehän ei ole niinku tuossa Joutomaassa semmoinen niinku fokus siinä. Mutta se on vaan niin siistiä, että tietysti hienoa, että siitä tehtiin se kansi, koska se on aika niinku tyylikäs. On se, vaikka eihän se yhtään, eihän sitä kuvata yhtään ton näköiseksi, vaan aika päinvastaiseksi. Niin, ja muutenkin se on semmoinen, että se on siellä lopussa ja seuraavan kirjan alussa, ja noin se oli siinä, että ei se ole semmoinen niinku iso tekijä siellä silleen kuitenkaan loppujen lopuksi. Niin, paitsi sitten tuleehan se sillä Jakein runoissa, ja niin se tulee sitten Plain is pain. Kai sulla on se ei. Mikä se on se Charlie the Choo-Choo? Ei ole. Se lastenkirja. Ei ole. Mä oon sitä välillä aina kattonut, mutta sit se on aina ollut niin kallis, että en mä osta raskinut ostaa. Ai jaa. Kun mä ostin sen, tai mä sain sen joululahjaksi silloin, mutta se oli silloin ilmestynyt. Silloin sen olisi saanut. Mikä erikoinen. Silloin sen olisi saanut suht halvalla, mutta se jotain oli elämässä silloin, että se meni mulla vähän niin kuin ohi. En mä edes tiennyt, että se on nykyään niin kuin mitenkään erityisen arvokas. Että joo, mä oon kattonut, mä oon silleen satunnaisesti aina kun oon muistanut asian, niin oon kattonut. Että pitäisi laittaa ihan johonkin seurantaa säännöllisesti, että saisiko sen jostakin sitten. Mutta luulisi, että sen nyt, kun ei se kuitenkaan semmoinen silleen niin mega harvinainen ole, että kyllä se nyt varmasti jostain löytää, jos vaan jaksaa kaivaa. Kyllä se varmaan löytyisi.
toinen, minkä mä haluaisin, niin on se Girl Who Loved Tom Gordon, se pop-up-kirja. Mikä se nyt on suomeksi? Joo, se vissi on vähän ravempi. Jumala. Niin, Eksyneiden Jumala, joo. Joo. Joo, mulla ei sitä ole kans kyllä, enkä nyt erityisesti ole kyllä. Joo, rupesin nyt heti miettimään, että sekoitankohan mä sitten siihen, että se oli se kallis. Voi olla, tai sitten ei. En tiedä, en ole kattonut kummankaan hintoja. Joo, täytyy selvitellä. Tai ihan kiva, että tässä huomaa, että voikin jatkaa tätä keräilyä edelleen. Joo, ennen kuin mennään tuohon jaksoon aiheeseen, niin mulla laitoin tähän ylös itselleni, kun sä mainitsit siitä West Memphis Treestä silloin toissa jaksossa, milloin se nyt olikaan. Joskus. Milloin te siitä puhuitte, että kun se on mun semmoinen ihan ultimate suosikki True Crime-juttu. Että jotenkin mä en nykyään enää jaksa hirveästi True Crimea seurata, mutta tää on semmoinen vanha, ja sitten kun se on vielä niinku selvittämätön tapaus, niin se on jotenkin sille lähellä sydäntä, että katsottiin just äskettäin Markuksen kanssa se Paradise Lost, se dokkarisarja, onko sä nähnyt sen? Se koko 3-osainen, ja sitten katsottiin vielä se West of Memphis. En ole tainnut, mulla oli onne kanssa jossain listalla, että pitäisi katsoa, mutta... Joo, mä en tiedä, kun se HBO on tuottama, niin mä en tiedä, onko se HBOlla niin katsottavissa, mulla ei ole sitä mitään. Niin en tiedä yhtään, että löytyykö se sieltä, mutta ihan älyttömän hyvä, semmoinen kunnon, niin kuin tunsin kaikki minun tunteet taas, kun toista kertaa katoin, vaikka tiedän, miten siinä käy siinä keisissä, mutta silti. Siis sen takia otin nyt tämän puheeksi, kun se pääepäilty siinä keisissä, eli se Damien Echols, niin sehän on kova King-fani, niin se on myös Tower Junkie, niin kuin mekin ollaan, niin jos kiinnostaa tämän Damienin miettiä tuosta Mustasta tornista, niin se on vieraana tuommoisessa jenkkiläisessä Kingcast-podcastissa. Että se on semmoinen, missä on joka jaksossa eri vieras, ja sitten ne juontajat juttelee niin kuin senkaan eri Kingin teoksista, ja vertailee just kirja ja leffa, vähän niin kuin tämä meidän podcast, mutta englanniksi, ja siellä on aina joku tämmöinen vähän niin kuin julkisvieras tai joku tämmöinen muu tyyppi, että on niin kuin leffaporukkaa ja kirjailijoita ja kaikkea. Niin sitten se Damien on puhumassa revolverimiehestä, siellä ihan alkupäässä, eli jaksossa 11, oikein niin kuin silleen, että ei hitto, oliko se näin kaukana, kun selasin tuossa yksi päivä, että missä asti se on, silleen, ei hitto, se on ihan siellä alkupäässä. Että se varmaan, ne kyllä varmaan puhuu myöhemmistä kirjoista siinä myös, että ehkä ei kannata Annen tai muiden Annen kaltaisesti kuunnella sitä, jos siellä saattaa olla nyt spoilereita, mutta ehdottomasti kannattaa kyllä kuunnella, jos kiinnostaa. Tämä ja muutenkin se Damien on niin semmoinen siisti tyyppi ja semmoinen jotenkin niin kuin just, että mitä kaikkea se on kokenut siinä niin kuin, tälleen, niin kuin, että häntä syytettiin jostain saatanan palvonnasta ja sen takia niin kuin, joutui niin kuin death row tai niin kuin kuolemantuomion sai ja onneksi se nyt sitten kuitenkin ratkesi parhain päin, mutta kuitenkin tosi mielenkiintoinen se true crime case. Niin semmoista voisin suositella. Ja King on itse myös vieraana siinä yhdessä jaksossa. Joo, mä oon sen jakson ainakin kuunnellut Kingcastista. Eli 10+9 hän on 19. Kyllä. Aha. En tiedä, onko sattumalta vai tarkoituksella 109, kun ei 19 jaksoon sitä laitettu, mutta sillä on kyllä hyviä juttuja aina, kun King on jossain podcastissa verran ainakin vakuunnella. Kyllä. On semmoinen viihdyttävä höpöttely. Joo, niin on. Kylläpä sitä voisi kuunnella. Mutta semmoinen tämmöinen sivuraide meillä oli. Ihan hyvä sivuraide. Täytyy kyllä käydä kuuntelemaan tuo ja katsoa ne. Mä just otin tuohon HBO Maxin, koska nyt vihdoin oli aikaa alkaa katsoa Last of Usin toista kautta. Joo, mekin aletaan siihen kohta, kunhan saadaan Breaking Bad loppuun. Meillä on muutama 10 jaksoa sitä. Niin just. Sitten pääsee sitä Last of Us. Katsotteko te ekaa kertaa Breaking Bad? Ei kyllä. Katsotaan tokaa kertaa. Katsotaan nyt loppuun se, vaikka olin tossa jossain vaiheessa. Niin. Joo, aita ei lopukaan tähän. Aita on vielä yksi kausi. Ei hitto. Mutta no, nyt se onneksi se ärsyttävä juoni ratkesi siinä, niin se on ehkä vähän helpompaa seurattavaa. Joo, mäkin olen sen kattonut miehen kanssa aika vasta. Silleen just, että mies oli kattonut vähän sieltä täältä tietävän aikaisemmin mun kanssa. Sitten katsottiin kokonaan yhdessä. Oli se vähän välillä semmoinen, että niin kuin monesti on sarjat, jossa tehdään pitkään. Mutta niin, palataanko aiheeseen? Joo. Mulla ei nyt tosiaan ole kauheasti valmisteltuna mitään niin kuin hienoa listausta, että missä järjestyksessä mennään tai näin, koska olen ollut tosiaan tytärtä muuttamassa helteissä ja sitten vähän kroppaa otti koville, niin jäi vähän vajaaksi tämä valmistautuminen, mutta katsotaan mitä tässä tulee. Mulla on täällä tosiaan listattuna vähän tämmöisiä, että mä vaan pistin
kirjaan niin semmoisen täpän siihen kohtaan, että hei, haluan keskustella Joo. tästä, tai että tässä oli hyvä tämmöinen juttu, jos mä vaan listasin ne tähän niin kuin järjestyksessä, että mä en laittanut näitä mitenkään teemoittain, Joo. että täällä alkaa niin kuin jollain tämmöisellä Edin hehkutusjutulla, että kun Edi on niin ihana, ja sitten siellä on just tämä Edin huumori ja tämä tämmöinen niin kuin jotenkin just se semmoinen tietynlainen asenne, että kun se on siinä just, onko se nyt siinä taksikyydissä vai missä se on tässä kohtaa, kun se, kun se on siellä kuulusteltavana. Niin sitten tässä on tämä, että miksi sinä vilkuilet jatkuvasti tuota takana olevaa seinää, että minä tarvitsen aina välillä vieroitusta, mistä sinun naamastasi. Silleen, että niin tommoinen kiteyttää Edin jotenkin silleen. Nämä on kyllä niin parhaita. Edi on ihana. Joo, Edi on ihan mun lemppari. Joo, ja kyllä se Annenkin sydämen taisi viedä. Että... Niin, vaikka Anne tietysti, kun se lukee tätä, niin se ei tiedä, että kuoleeko tämä tyyppi niin, kohta. sitähän se pelkää. Että... Ei voi vielä luottaa siihen, että nämä niinku on ne semmoiset hahmot, mitkä siinä nyt on sitten ns. Loppuun asti. Joo, kyllähän se sitä pelkää, että ne uhrataan sitten kanssa, mutta et silleen varauksellisesti tykkää. Tai ei se sitä tykkäystä mihinkään vie, mutta toki on se pelko siellä takaraivossa, että miten tässä Joo, käy. ja siis ymmärrän sen, että kun ei voi niinku luottaa siihen. Kyllä se nyt ekakirjassa näytettiin. Kun ei tosiaan ei tiedä niinku etukäteen mitään, että olisi nähnyt jotain TV-sarjaa, missä se on joku hahmo siellä tai näitä. Ei ole mitään semmoista ennakkovarmuutta mistään. Niin. Joo. Pitäisikö mä katsoakin se sun lista nyt ensinnä, niin mulla on täällä sitten muutamia kohtia, niin katsotaan tuleeko ne siellä sunkin listalla vastaan. Joo, mulla on tässä tää Rolandin reaktio siihen Pepsin juomiseen. Se on aina jotenkin niin hyvää, kun se on silleen, että miksi ihmiset haluaa käyttää huumeita, kun on sokeria olemassa. Se on jotenkin niin semmoinen mind blown, mutta siis kai nyt, jos siellä ei ole semmoisessa, siellä hänen maailmassaan sokeri on niin kuin harvinaisempaa kuin paperi. Niin niinpä, joo, kyllähän se... Ymmärrän, että menee vähän... Joo, siitä me Annen kanssakin keskusteltiin, ja sehän vaan niin mietti, että Martten oli ollut semmoinen, joka oli laittanut, oliko se kahvia vai teehen laittanut paljon sokeria, että oliko se nyt sitten että yhtä makea tai jopa makeampaa kuin Marttenin. Niin, en tiedä, onko se sokeri nyt sitten niin harvinaista kuitenkaan, vai onko se vaan silleen, että sitä nyt ei yleisesti käytetä. Niin. Vaikka tietysti, plus tietysti se siinä tilanteessa, kun se Pepsi nyt on vielä vähän semmoista niinku tietynlaista, siinä on niitä kuplia ja kaikkia, niin se on varmaan se niinku hiilihapotettu juoma. Kyllä. Aika semmoinen. Joo, voihan se aika monen makuelämys olla. Kun on semmoisessa tosi heikossa kunnossa ja näin, niin siitä tulee semmoinen extra boosti siihen, että maistuu vielä paremmin. Kyllä, joo. Joo, ja sehän siinä miettiikin, että onko se kokaiinista sokeria. Mutta kyllähän se sitten aika nopeasti hoksaa, että no ei se nyt voi olla, ettekö sitä kokaiinia pitää saada sieltä sen pappirituaalin läpi vietyä, niin sokeria sai ihan helposti. Jep. Joo, se on kyllä hauskoja ne Rolandin reaktiot just kaikki näihin, että mitä, tai patruunoita saa niinku tälleen 10 100 kappaletta, ja ai mitä, täältä voi vaan niinku ostaa jotain asioita tälleen niinku ilman mitään ongelmaa. Paperia on joka paikassa. Ja paperia käsitellään ihan niin kuin se ei olisi minkään arvoista. Että ne on kyllä, sitähän me ihmeteltiin kanssa. Hauskaa semmoista. Niin on. Ja sitähän me mietittiin kanssa siellä lentokoneessa, kun se mä en nyt muista, sanoiko se lentoemäntä, että makrillileipä. Kun se on vähän ihmeellinen suomennos. Mä nyt en sitä ole vieläkään päässyt tarkistamaan, kun mulla ei ole sitä englanninkielistä, että onko se siellä englanninkielisessä tuna vai onko se niin. Oiskohan se muuten englanninkielinen tässä, mutta niinku no niin, löyväpä sieltä sitten se. Niin, oiskohan se vaan muuten sitten sen takia käännetty makrilliksi, että siitä on saatu se makurilli. Että se ei suomentaja ole keksinyt sitä tonnikalasta. Kyllähän nyt makrilli on semmoinen, mitä laitetaan. Onhan se. Leipään. Mutta kun siinä jossain vaiheessa vähän puhuttiin, että makrilli ja tonnikala olisi sama asia, niin sittenhän me vähän siihen jumahettiin. Ettäkö ei ne ole sama asia.
Mutta ehkä se on tosiaan Joo, sen takia käännetty makrilliksi, että ei sillä ole merkitystä. Se oli vaan semmoinen mielenkiintoinen mietittävä asia. Muuta kuin tässä nyt jotain puhutaan. Tudor fish lukee täällä. Joo. Eli kyllä se on se tuna fish. Something the woman in the uniform had called a Tudor fish sandwich. Eli niinku, se on tuna fish, mutta se on niinku ehkä suomennettu just makrilliksi sen takia, että se on hauskempi. Niin, että olisi auto sitten se makurille. Joo, niin se on. Joo, on se tosiaan tommoinen käännösjuttu. Joo, no ei kuitenkaan niin pahaan kuin säde kautta parra. Joo, ei se oli. Ei ole mitään merkitystä. Joo, ei. Olisi ihan mielenkiintoista joskus päästä juttelemaan jonkun suomentajan kanssa, että minkälaisia sääntöjä ja semmoisia niillä on noista. No ei kun vaan Ilkka-Reki Arolle viestiä. Niin. Kun me mietittiin tuossa hohtojutussa sit niitä suomennosjuttuja aika paljon, että siellä, mutta ei Pentti Isomursua ei saatu. Joo. Tai en löytänyt hänen yhteystietoja. Joo. Eikä tiedä, onko edes enää tässä maailmassa. Niin. Ei pystynyt kysymään, että mikä ihmeen ylioiva. Joo. Siellä oli kyllä myös aika mielenkiintoisia, mistä keskustelitte. Joo, pitää nyt laittaa jatkossa ylös noita tommosia omituisia vanhoja suomennusjuttuja, kun nyt silleen pisti oikein merkille niitä, että katsotaan, onko tuossa Stand by Meissa tai mikä Ruumissa nyt on suomeksi, niin onko siinä mitään tai muissa näissä vanhemmissa 80-70-luvun kirjoissa sitten, kun niitä luetaan. Tiedätkö sä muuten, miten kun niin esimerkiksi tässäkin, kun on tullut uudet painokset sitten, kun tuli se 5. kirja, niin onkohan ne suomennettu ihan täysin uudestaan nämä alkupään kirjakin? Enpäs tiedä, että onko ihan... Kun mehän ollaan löydetty niistä silleen semmosia niin sanaeroja. Niin. Joo, siis varmaan on... Tai onko ne vaan niin jotenkin editoitu uudestaan vai? Joo, kun ainakaan tässä ei ole kääntäjä vaihtuneeksi. Kari Salminen on suomentanut sen. Joo, kääntäjä on kyllä sama. Niin mä veikkaan, että niitä on vaan vähän käyty läpi ja katsottu, että hei, tässä ei ole enää mitään järkeä. Niin. Että noita muitakin vanhoja kingejä on kuitenkin käännetty silleen, että kun tuli Itistä uusi painos, niin niitä oli muutettu ja just siitä hohdosta tuli uusi painos, missä niin oli just se ylioiva sieltä heivattu kiellettiin ja muuta tämmöistä, niin se ei vaan aina välttämättä, niin kuin, että varsinkin jos se on se sama suomentaja ollut, niin sit sitä ei välttämättä ikään kuin kerrota, että tämä on uusi suomennos. Joo. Mutta oletan, että niin kuin vitoskirjasta eteenpäin, kun sitä ei julkaistu, tai siis se on se, että pitäisi, no varmaan sitten kun luette sitä velhoa, että miten paljon siellä on eriäväisyyksiä, niin selviää, mutta en tiedä nyt sitten, kun oli tulossa, niin sitähän piti tulla uudet painokset näistä, että oli jo tuolla jossain puukissa, oli niin kuin listattuna, että tulee Mustassa tornista uudet, mä tiedän, että oliko ne vielä kovakantiset painokset, olisi tullut, mutta sitten oli silleen, että ilmestyminen peruttu, silleen, että no ei sitten. Joo. Just. Että en tiedä, mitä siinä nyt sitten kävi. Niin. Että en tiedä, olisiko siellä ollut sitten mitään muutoksia tullut, vai olisiko ne vaan ne samat, samat versiot sitten uudestaan. Joo. Kyllähän ne aika kalliita alkaa olla nuo kirjat saada. Että... Joo, eka ja 7 varsinkin. Että jostain syystä sitä kutoskirjaa on ihan helvetisti. Sitä saa joka paikasta 2 eurolla. Muut on silleen, että ei löydy. Mä siis joka kerta, kun menee johonkin divariin tai johonkin kirjamessuille tai johonkin, missä on niinku joku tämmöinen fantasiaosasten tuttu, että siellä on aina Susannan laulu hyllyssä. Että se ei ole rarea, mutta sitten ne muut on vähän rareampia. Aika jännä. Joo, ei ole tullut itse seurattua noita nyt sen kummemmin sitten. Joo, sitten mulla on täällä taas tämmöinen Kingin hyvä tämmöinen, sillä on hyviä semmoisia niinku tämmöisiä lauseita, että katseli tyynesti suoraan eteensä kuin Buddha, jolla oli vapaa päivä. Silleen, tämmöisiä vähän niin kuin sanontoja, mitkä sitten ei kuitenkaan ole niinku semmoisia yleisiä sanontoja. Että aika paljon on, niinku, nyt kun on ruvennut kiinnittää tähän enemmän huomioon, että millaista kieltä siellä käytetään näin, niin just tämmöisiä kielikuvia ja kaikkia on niinku tosi jotenkin ovelia ja semmoisia persoonallisia. Oletko sanonut itse aikaisemmin? Että miten se Buddha katsoo, jolla on vapaa päivä, että onko se töissä oleva Buddha sitten katsoaksi jotenkin eri tavalla vähemmän tyynenä. Tämä jotenkin tämä Buddha, jolla on vapaa päivä. Että... Joo, itsekin tässä katselen, mulla yksi Buddha on tuossa patsassa tuossa, niin tuolla on ainakin ihan silmät kiinnikin ja musta tuntuu, että melkein aina, eikä niillä ole aina eikö niillä aina ole vähän semmoinen, vähän niin kuin silmät puoli ummessa tai kiinni, niin mä silleen, että onko niillä nyt sitten työpäiviä niillä Buddhilla hirveästi. Niin, joo. No. Ihan hyvä mielikuva kuitenkin.
Joo, sitten mä huomasin tuossa, että siellä on semmoinen, että Eddie lopetti tarinansa 4 maissa. Sille, että onko niillä kello? Tai onko Edillä rannekello? Niin. Koska mä näen, että Roland on vähän semmoinen, että se ehkä osaa katsoa auringosta, että mitä kello on, tai onko nyt niinku puolipäivä vai mitä silloin on, mutta se niinku 4 maissa se kuulostaa. Niin aika tarkalta. Ja sitten tommosia, niinku he heräsivät tuntia ennen auringon nousua. Silleen, että no, et ehkä Roland pystyy arvioimaan, että kun he on herännyt, niin okei, no tunnin päästä nousee aurinko. Mutta ei, missään vaiheessa ei sanottu, että ne kattoisi Edin rannekellosta aikaa. En mä muista ainakaan, että missään vaiheessa olisi puhuttu Edin niin nämä on tämmöisiä vähän hassuja, mitä helposti saattaa tulla tietysti tarinoihin, tämmöisiä mokia, kyllä. Että sanoo, että kello on jotain, vaikka ne ei niillä olisi mitään mahdollisuutta tietää, että mitä se kello on. Ja onko siellä Rolandin maailmassa edes 24 tuntia vuorokauden mittaan? Niin, tai onko niillä silleen niin tunteja ja minuutteja, vai onko niillä jotain, että aurinko on siellä ja siellä asennossa. Ja sitten loppuvaiheessa, onkohan se ihan viimeisessä kirjassa, sittenhän Roland saa rannekellon, mutta siihen nyt on vielä pitkä aika. Joo, tämmöisiä just tämmöistä niinku nitpikkaamista, mitä mä teen, että kiinnitän huomioon taas olennaisiin asioihin. No vähän niin kuin mäkin olen nyt ottanut näköjään nämä suomennokset ja muut tässä niin tämmöiseksi. Mitä ihmettä, vaikka ei olisi mitään merkitystä. Kun lukee eka kertaa, niin sitten kun vaan voin sitä nauttia siitä tarinasta, mutta nyt kun lukee 3. kertaa, niin pystyy vähän silleen huomaa kaikkea tuommoista muutakin. Joo. Mutta se oli ihan jotenkin mahtava se, että miten sitä Edin hahmoa pohjustettiin siinä. No ensin oli se tietysti tämä koko taistelualushousuissa siellä Palasarin paikassa ja kaikki nämä muut tämmöiset, mutta se, jotenkin se tarina siitä, että miten se Henry olisi pystynyt vaikka mihin, jos sen ei olisi tarvinnut sitä Edistä pitää huolta, että joo, että äiti on silleen, että joo, meidän Henry olisi joku valedictorian siellä ja olisi jalkapallojoukkueen kapteeni ja kaikki, mutta kun sen piti pitää huolta Edistä, niin sen takia nyt niin kun Henry nyt uhrautui tällä tavalla, että hän uhrasi täydellisen niin kuin tämmöisen elämänsä sen eteen, ja just silleen, että siitä saa niin hyvän kuvan siitä, että millainen se äiti on, ja millainen se Henry on, ilman että tarvii hirmu, niin kuin, että tosi semmoisella pienellä tarinalla pystyy, niin kuin, eihän se ollut ihan muutaman sivun tarina. Joo, sekin kyllä osaa on jotenkin kummasti, että se niin kuin muutamalla lauseella saa kauhean niin kuin vahvan kuvan maalattua ihmisestä, että Niin, ja sitten just se, että eihän se äiti ole semmoinen, että no hirveä äiti tuommoinen, kun tuolleen ajattelee, vaan niin kuin, että se on vaan niin kuin inhimillinen tommoinen, että vähän niin kuin pikkusen valehtelee itselleen, että mun pojasta olisi tullut mitä vaan, jos Niin, jos ja sitten niin ajatellaan, että kun siellä on se tyttö poikien sisko kuollut, niin siitähän on tullut semmoinen ylisuojeluvuus sille äidille, ja sitten se on vähän niin kuin sälyttänyt sen sinne Henryn niskoille. Ja sitten taas sillä vähän selittelee sitä. Niin, vaikka itselle tietysti haraa hirveästi jotenkin vastaan se, että lasta syyllistetään vähän tolleen, että no miten paljon me ollaan uhrattu sinun takia, tyyppistä just, että eihän kukaan ole pakottanut niitä vanhempia siihen, ja se nyt vähän kuuluu siihen vanhemmuuteen, että se pitää niin kuin tehdä uhrauksia lapsen eteen, että eikä sitten syyllistää sitä lasta siitä, että mitä kaikkea vanhemmat on sitten tehnyt, vaikka ne olisi se lapsen parhaaksi niin kuitenkin. Että niin kuin tietenkin siinä selittää just se kuollut sisko ja äidin traumat siitä, ja sitten vielä just tämä Henryn marttyyrihomma, mikä tulee siinä vielä, että no niin, että minä nyt tähän on näitä huumeita vetänyt tässä, ja minä olen pilannut sinun elämän, ja no minäpä lähden tästä, ja hei, ja oli kiva tuntea, vaikka se tietää koko ajan, että ei se Edi päästä sitä menemään, ja että se kun esittää siinä silleen, että voi, kun minä olen niin paha ihminen, ja minusta ei kukaan välitä, ja minä lähden, ja että niinku, sekin oli niin tosi hyvä semmoinen just, että millaisia just ihmisten ja varsinkin sisarusten välit just tolleen voi olla, että ei ole semmoista ihan niinku mustavalkoista. Joo. Että ei se Henrikään niinku mikään semmoinen, että no sepä oli tosi mulkku, vaan silleen, että silläkin oli niinku taustansa siellä just ne armeija tai ne sotatraumat ja sitten vielä tämmöinen kipulääkeriippuvuus, mikä ilmeisesti on Jenkeissä ihan yleistä, että ne jätetään vähän ne entiset sotilaat sille oma onnensa nojaa, vaikka niillä olisi mitään, niin ei ole enää Yhdysvaltain asia tämä, että koittakaa pärjää. Näin se on. Tuosta Edin siskosta puheen ollen muuten, niin Annehan mietti jossain vaiheessa sitä, että kun Jack Morton on ollut Odettan kautta Dettan elämässä ja myös Jaken elämässä, niin onko se ollut joskus myös Edin elämässä?
Niin. Semmoistahan. Niin, koska sitä ei kyllä tosiaan hirveän tarkkaan kerrottu, että miten se niin kuin jäi auton alle, tai niin kuin, oliko siinä joku... Joo, ja siitä mullakin tuli ensin... Oliko se kuitenkin auto alle, että se ei ollut auto-onnettomuus? Mun mielestä se jäi auton alle, siis. kun se oli katsomassa jotakin toistenlaisten leikkiä tai joku tämmöinen. Niin, eli periaatteessa sinänsä voisi olla mahdollista myös... että Jack Morto olisi vaikka työntänyt. Vai minkä ikäinen se Jack Morto on ollut silloin? No en kyllä osaa ajatella. Miten tämä niin meni, kun eikö se ollut... Niin kuin, siis Odetta oli niin kuin 70-luvulla ja Eddie on 80-luvulla. Oliko se Jack Mort sinne... Niin kuin, se on niin kuin aikaisemmin vielä. Aivan. Kun sittenhän se menee taas just silleen, että sit kun se Jack Mort kuolee, niin sit se ei periaatteessa voi enää niin kuin olla Edin elämässä, mutta just nämä tämmöinen kunnon niin kuin aikaparadoksi, mikä just siinä niin kuin tulee, että miten se niin kuin Jakekään on siellä, miten se kuolee, jos se Roland estää sen tönäsyn. Joo. On, kyllä menee pää sekaisin helposti. Joo, tuossa kuuntelin noita joitakin podcasteja, ja se keskusteli tästä kirjasta, niin siellä jossain puhuttiin sitten tästä sarjakuvaversiosta, niissähän kerrotaan vähän enemmän näitä niin kuin Edin ja ilmeisesti Odettakin taustoja. Niin siellä ilmeisesti on sen siskon kuolema sillä lailla, että Eddie heittää sen siskon jonkun lelun sinne tielle, ja se sisko juoksee sen perään, ja sitten jää auto alle. Niin. Onko se niinku... Niin, otetaan taas silleen, että no onko se kaanonia? Niin. Onko King hyväksynyt tämän kaanoniksi? Joo, et jotenkin ei se niin ainakaan itsellä äkkiseltään. Niin toki en ole sarjakuvia lukenut, ja ainakin ne ihan ensimmäiset sen sarjan sarjakuvat King on hyväksynyt, mutta en tiedä, onko se ihan kaikkea. Mutta ehkä ei ole. Sitä mä muistelin, että jossain vaiheessa olisi sanottu se, että se henkilö, joka ajoi sitä autoa, joka ajoi Jaken yli, niin olisi ollut Palasaar. Niin, no, eikö siellä ollut joku Cadillac tai joku? Joku semmoinen. Joo. Mutta enpä muuten tohon kiinnittänyt joo, huomioon. eikä sitä ole nyt vielä tässä niin kuin sanottu, mutta mulla on semmoinen muistikuva, että se sanotaan jossain myöhemmässä kirjassa. Koska Palasaarhan tulee takaisin montakin kertaa. Ja Jack Anderlini varsinkin. No en mä muista, että nähdäänkö me ihan Palasaaria missään vaiheessa, vai nähdäänkö me vaan Jack Anderlini. En muista yhtään, että mitä siellä myöhemmin sitten tulee. Sitten eikö se ole siinä siellä kirjakaupassa on Jack Anderlini. Käy kovistelemassa sitä. Niin, eikö se ole seiska vai kutoskirjassa, kummassa se on? Sehän itse asiassa varmaan näkyy tässä Joutumaassa. Okei. En muista yhtään, kun tässä on niin paljon sitä semmoista niin eri ajoissa menemistä. Niin enemmän näkyy siellä myöhemmissä kirjoissa. Mutta kyllähän se nyt menee, kato. Eikö vaan, onkohan se muuten? Ei se varmaan näe, koska eihän se Jake näe niitä vasta, kun ne on siellä Toadashissa. Joo, se on varmaan siellä myöhemmissä kirjoissa. No, menee. Ja meillekin sitten myöhemmin. Menee itselläkin vaan sekaisikkoa. Hyvä, ettei muista kaikkea, niin tulee yllätyksiä. Koska en tosiaan muistan semmoiset pääkohdat, mutta sitten tommosia yksityiskohtia ei muista todellakaan, tai varsinkaan, että milloin ne tapahtuu. Joo. Sitä vaan ajattelin tuossa, että jännä nähdä tuossakin kohtaa sitten Annen reaktiot, että kun se oli niin yllättynyt siitäkin, kun tässä kirjassa tuli ne poliisimiehet sieltä asekaupasta vielä sinne apteekillekin. Se oli siitäkin niin yllättynyt, että mitäs... Niin, ja siitä, että kenet se meinasi törkätä sinne auto alle ekana. Että mitä sitten tuumaa tästä. Mutta tietenkin sitä voi alkaa vähän odottaakin tässä jo, että tulee hahmoja sitten takaisinkin. Se on muuten kohta vuosipäivä sille, kun Odetta menetti jalkansa. Se oli elokuun 19. päivä. Täällä on taas 19. Niin, olikin muuten, joo. Ja Odetan äiti oli Alice, ja sitä kutsuttiin Aliksi. Niin mä silleen, että onko tämä nyt joku viittaus. Ehkä ei, ehkä se oli vaan sattumaa, mutta en tiedä miksi se piti, se kerrottiin siinä kuitenkin se hänen lempinimi. Se nyt oli sitten kerrottava kuitenkin siinä. Kyllä, sillä varmaan joku merkitys. Sehän siellä kanssa on toi, kun se Jack Anderlini ja se toinen tyyppi ajaa sillä pizza-autolla seuraavat sitä Ediä sieltä lentokentältä.
niin se on Cinellis pizza-auto. Toi Cinellihän on tuossa Thinnerissä niin kans hahmona. Joo, ei voi muistaa joo, niin tarkkaan. Mutta joo, on varmaan viittaus. Joo, ja tää ilmeisesti tää Cinelli mainitaan muissakin Kingin kirjoissa, että se on semmoinen niin pysyvä mafiosotyyppi. Joo, sitten tuosta Odettasta vielä, niin semmoinen niinku asia, mihin silleen kiinnitin huomioon tai rupesin miettimään, että kun nykyään tuntuu, että on niinku tosi paljon tapetilla niinku kirjallisuusmaailmassa tämmöiset representaatioasiat, että niinku yritetään kirjoittaa erilaisia hahmoja ja enemmän niinku muutakin kuin semmoisia valkoisia vammattomia heteroita, niin silleen tämä Odetta on kyllä, tai Odetta Susanna on kyllä aika semmoinen aika hyvä edelläkävijä, että niinku, ja siis, kun se on kuitenkin kirjoitettu semmoiseksi, että ei siihen vammaan niinku keskitytä, että sitä ei määritellä sen kautta, eikä hän itse määrittele itseensä, että voi, kun minulla on tämmöinen vamma, että mä rajoittaa minun elämääni ja mitä kaikkea en voi tehdä ja bla bla. Ja just, että Eddie ei suhtaudu häneen silleen, että jaha, no mitäs kaikkia asioita sinä et voi tehdä. Että jotenkin, niin sit kun se olisi vielä ollut lesbo tai biseksuaali, niin sitten siinä olisi ollut jackpot oikein, mutta no ei tuohon aikaan ollut vielä biseksuaaleja olemassa. Tai oli niitä olemassa, mutta ei niitä niinku, ikinä ei ollut missään tarinoissa oikeasti biseksuaaleja, että aina oli vaan niinku, jos sä oot ensin nainen, joka on kiinnostunut miehestä, niin sä oot hetero, ja sitten jos sä ootkin sen jälkeen kiinnostunut naisesta, niin sä oot lesbo. Kyllä. Niin kuin Willow esimerkiksi Buffyssa, niin että ei biseksuaali ei ole olemassa. Mutta tykkään kyllä siitä just, että kun se on kirjoitettu semmoiseksi, niin että niin kuin se on vaan semmoinen hahmo, että sitä ei niin kuin määritellä sen kautta, että hänellä on niin kuin pyörätuoli ja näin. Joo, se on kyllä hienoa. Että en tiedä, onko käytetty mitään tämmöisiä sensitivity readereita, ei varmaan tuohon aikaan. Siihen aikaan on. Että on se, olettaisin, että King on joltain niin kuin kysynyt kuitenkin niin kuin just tommosesta niin kuin niin kuin pyörätuoliasioista ja muista tämmöisistä, niin kuin, että on joku tommonen. Mun mielestä se Kingin tytöllä on joku sairaus, minkä takia se ainakin nykyään istuu pyörätuolissa, mutta en tiedä, onko se vielä tuohon aikaan. Joo, en tiedä, kun hän on aika semmoinen ei-julkisuudessa oleva ihminen, niin en ole silleen perehtynyt, mutta joo, se on tietysti mahdollista, että se on myös tähän vaikuttanut sitten. Joo, mutta en tosiaan yhtään tiedä, että milloin sillä on se sairaus alkanut. Muista, oliko se joku MS-tauti tai joku tämmöinen etenevä kuitenkin. Joo. Muistaakseni. Tämä nyt on taas ihan ulkomuistista, että en ota vastuuta sanoistani. Joo, mun pitää vähän pitemmälle lukea vielä Joutomaata, tai en mä olisi vielä aloittanut sitä. Mutta niin kuin ainakin siihen kiinnitin kanssa huomioon, että siihen niin kuin Edin ja Susannahin romanssiin, nyt siihen nyt ei päästy hirveästi keskittymään vielä yllättäen. Mutta mun mielestä aika hyvin oltiin ainakin tässä kirjassa vältetty semmoinen eksotisointi, mitä niin rosket ja mustat ihmiset yleensä niin kuin kohtaa kirjoissa, että miten heitä kuvaillaan, että aika usein niin kuin kuvaillaan just jotain suklaan tai toffeen värinen iho tai jotain tämmöistä vähän, niin kuin, että miten se niin kuin on jotenkin erilainen kuin sitten tämä normi, niin sanotusti, että se valkoinen on normi ja sitten se niin kuin erivärinen iho on semmoinen, mitä silleen, että onpas eksoottista ja jännää, niin sitäkään ei tuossa niin kuin jotenkin mun mielestä tehty. Että olisiko siinä ollut kerran joku semmoinen niin ihonvärin niin mäkin muisteltiin jossain kohtaa. Tai niin kuin, kun ne oli ne piti toisen kädestä tai jotain tämmöistä. Mutta kuitenkin, että ei niin kuin en mä ainakaan muista. Että mutta no, toki sitten aina, että mitä huomaa ja mitä ei. Voi tulla en tiedä, tuleeko myöhemmin sitä, kun tämmöisiä asioita ei välttämättä ole siihen aikaan kiinnitetty huomioon, että millä tavalla niin kuin kuvaillaan asioita ja miten just joku sellainen valkoinen ihminen on se normi ja sitten kaikkea muuta verrataan siihen, niin se helposti näkyy niin kuin kirjallisuudessa. Joo, se on kyllä ikävä. Niin, vaikka tietysti just, että Kingikin on valkoihoinen heteromies, niin silleen ymmärrän, että hän kirjoittaa vähän niin kuin omasta näkökulmastaan, mutta että ei ole semmoista niin kuin pahinta mahdollista eksotisointia. Mitä mieltä sä yleensäkin oot tuosta Detan hahmosta ja hänen puhettavasta ja kaikesta tällaisesta? No on se ihan kauheata luettavaa. Että mielellään ei just esimerkiksi lukisi podcastissa ääneen niitä, mitä se siellä niinku sanoo. Vaikka kaikkia sanoja niin sanomaan ääneen.
että just puhuttiin noista 70-luvun vanhentuneista äänsanoista ja muista niin tuossa hohtojaksossa, kun siinä se Halloran kanssa niin käytti itsestään ja näin niin omassa kielenkäytössään tämmöisiä sanoja, mutta silti olin silleen, että en mä mielellään niin näitä lukisi esimerkinomaisesti. Joo, kyllä se pahalta niin ääneen, mutta joo, mutta onhan se nyt muutenkin se, että semmoinen niin jotenkin niin semmoinen karikatyyri ja semmoinen niin jotenkin, että no, se menee niin yli, että ei sitä, että silleen se on ehkä just helpompi sietää, kun se on semmoinen niin överi. Joo, mulla tuli vähän ehkä siinä nyt se yllätyksenä, kun sitten, tässä nyt on ollut semmoinen pätkä, että mä en ole niin lukenut näitä kirjoja, mutta mä oon kuunnellut eri podcasteja näistä. Niin sitten siellä on tosi paljon niin kuin, puhuttu ja parjattu niin kuin sitä, että kun Detta on niin karikatyyrinen hahmo ja eihän niin kuin, ihmiset oikeasti puhu noin. Mutta sehän King itsekin sanoo sen siellä aika aikaisessa vaiheessa. Niin. Että mäkin olin jotenkin, kun mä olin kuunnellut niitä podcasteja, niin sitten tullut vähän, että no eikö sitä, että onko mä itse vaan tehnyt sen niin päätelmän, että se on tämmöinen niin karikatyyrihahmo. Mutta sehän oikeasti siellä sanotaan moneen kertaan. Että se on niin, ja sitten kun Odetta taas on sitten semmoinen niin kuin toiseen suuntaan, semmoinen se on kans aivan överi. Että se on niin kohtelias ja niin semmoinen niin kuin oikein rauhallinen ja semmoinen, kyllä. Että niin kuin, mutta se ei tietysti vaan korostu sillä tavalla karikatyyrinä semmoinen ylikohtelias käytös ja semmoinen niin, tosi se ei ole niin silmiinpistävää tuo vastakohta. Ja sitähän kanssa paljon arvostellaan noissa podcasteissa, että kun eihän oikeasti tai jos on tämä, mikä se nyt oli se virallinen nimi tälle sairaudelle nykyään. Nyt se meni hukkaan. Mikä se nyt on? Mä unohin jo. Tai kyllähän te sen sanoitte monta kertaa. Niin sanottiin. Mutta no, mäpä kaivelen löydänkö mä sen täältä. Joku multipersona, mikä se nyt on. Sekin on joku niin kuin vanhentunut versio. Okay. Dissosiatiivinen. En ehtinyt kerennyt edes kahtella sitä. No niin, joo. Se sieltä. Mutta että sitähän on kauheasti niin kuin tuolla parjattu. Että kun eihän se oikeasti toimi tuolla lailla. Mutta eihän sekin... Niin, no yllättäen aika paljon muissakin kirjoissa on tommoista, että ei välttämättä kuvata realistisesti. Eihän se King ole väittänytkään siinä, että se toimisi oikeasti niin. Ja mun mielestä siinäkin, kun se Eddie arvuutteli, että mitä se voisi olla, niin no silloinhan ne niin mietti skitsofreniaa, niin ilmeisesti olisi no en tiedä, olisiko 80-luvulla enää. En tiedä niin tarkkaan niitä, mutta joskus ainakin olisi skitsofreniaksi niin diagnosoitu. Niin siinähän se Eddie kanssa sanoi, että ei hänen mielestään ole tuommoista, että ei ollenkaan tiedä sitä toisen olemassaolosta. Niin, no tämäkin on kuitenkin tämmöinen fantasiakirja, niin sitten ehkä voi olla tommosia fantastisia elementtejä. Joo, ja sen takia mä aina ihmettelen, että miksi ihmiset arvostelee fantasiakirjallisuutta sen perusteella, että onko siellä tapahtuvat asiat todenmukaisia. Kun se on fantasiaa. Ei se ole todenmukaista. Se aina jaksaa hämmästyttää. Todenmukaista ei ole myöskään tämä Edin ja Odetta Instalove juttu, kun se tuli jotenkin liian äkkiä, kun mä just katsoin, että miten tämä nyt niin kuin meni, että joo, että ne siellä juttelee ja Odetta ihmettelee, että mikä homma ja Odetta ei muista, kuka se on ja niin kuin muuta tämmöistä. Sitten ne juttelee, Eddie lohduttaa sitä ja Roland on sitten silleen, että no niin hyvä, että se Edillä on nyt joku, josta pitää huolta, että kun nyt niin kuin, se on vähän semmoinen luonne. Ja sitten siinä sanotaan seuraavalla sivulla, että hän oli rakastumassa tyttöön. Sitten mä silleen, ai niin, mä unohdin, että tämä tulee näin äkkiä. Että se tulee. Mä oon tämmöinen oikein keski-ikäinen niin kuin realisti, mutta jotenkin se semmoinen, niin kuin, että joo, ihastuminen voi tapahtua tolleen, mutta kyllä. Jotenkin se semmoinen rakastuminen oli vähän niin kuin, että olisiko tässä nyt voinut vähän kuitenkin pitkittää tätä, että edes siinä, kun ne kahdestaan tekee sitä matkaa sinne, Eddie vie sitä sinne seuraavalle etapille, että siinä vasta jotenkin, niin kuin, että silleen, moi. Vaikka siis tietenkin tiedän, että jotkut saattaa olla silleen, että hei, no niin, rakastuin tässä, kun olen jutellut ihmisen kanssa puoli tuntia, mutta se, että Edikään nyt ei ole ihan teini-ikäinen sentään, että vaikka se on nuori, niin silti. Joo, ja sitten vielä se, että se ensimmäinen pätkä, kun Odetta on niin esillä, niin sehän on itse sitä mieltä, että tämä on unta tai hän on koomassa.
niin sitten sen aikana tavallaan Eddie on rakastunut Jodettaan. Niin on se vähän semmoista, mutta ainahan tässä voi selittää sillä, että no tämä nyt on ties kuinka mones, ehkä 19 kierros, että jos se on jotain deja vuuta taas, jos nekin on ollut sen 19 kierrosta siellä. No se on tietenkin mahdollista kyllä. Mutta että eihän se nyt. Se oli myös mielenkiintoinen se keskustelu, kun ne Eddie ja Odetta puhuu siitä, miten niin kuin kasarilla kutsutaan ihmisiä mustiksi, kun sitten 60-luvulla ei. Että niin kuin Odetta on ihan silleen, että mitä, ethän sä voi tolleen sanoa, ja sitten Eddie on silleen, että no ei se nyt voi niin kuin oikein mitään vanhentuneita termejäkään käyttää, että ihan kauhea olisi niin kuin ruveta käyttää sitä sanaa negro, vaikka niin kuin, se olisikin semmoinen niin kuin Odettan mielestä oikea sana, mutta silleen tosi kiva niin kuin huomata tuossa, kun luki, että niin tosiaan kieli niin kuin muuttuu tälleen. Kyllä. Ja King on tietenkin elänyt ne ajat, että se on ollut niin kuin 60-luvulla, tietää miten silloin puhuttiin. Ja sitten, että ihan samalla tavalla kuin, niin kuin Suomessakin on tiettyjä termejä, joita ei enää käytetä, ja sitten on ollut ihan neutraaleja niin kuin vaikka 80-luvulla sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöistä esimerkiksi. Joo, näistä taidettiinkin keskustella. Ihan. Annan kanssa siellä, että taisi ollakin tämä jakso just silloin sopivasti Pride-kuukauden alussa. Että niin. Et kyllähän se kieli muuttuu ja kulttuuri kehittyy ja ihmisetkin aina välillä kehittyy, vaikka välillä tuntuu, että taannutaan. Mutta niin, mutta just silleen, että siinä vaiheessa, kun tehdään vaikka niitä uusia suomennoksia kirjoista tai näin, niin pitäisikö sitten muuttaa jotain tuommoista niin kuin kielenkäyttöä sieltä pois, jos siinä alkuperäisessä 70-luvun kirjassa tai jossain tämmöisessä käytetään semmoisia sanoja, mitkä nykyään ei ole enää niin kuin ihan, varsinkin jos kyseessä ei ole lastenkirjat, ei ole niin kuin nyt Peppi Pitkätustusta kyse. Ja jos se hahmo elää siellä, vaikka siellä New Yorkissa tiettyä aikaa, niin ei sitä mun mielestä, jos se kuitenkin on niin sanotusti meidän maailmaa se, niin kuin tässä on Eddie ja Susanna. Niin kyllä sekin tuntuisi vähän niin kuin hassulta, että nyt lähdette siinä muuttamaan. Niin, mutta sitten niin kuin, kun on nähnyt näitä tämmöisiä, Stephen King on rasisti, kun hänen kirjoissaan on näitä ja näitä sanoja. Niin, luitko sen tarinan vai näitkö vaan yhden sanan siellä jossain seassa? Että, onhan ne hankalia. Ja oli muuten kiva, kun mainittiin se hohto siellä, ne kamera-ajot ja nämä, että niin kun, hyvä, että sitä pohjustettiin tälleen, että niin kun hohto on olemassa oleva asia, joka perustuu tämmöisen ja tämmöisen tyypin kirjaan, kun siinä sitten niin kun pohjustetaan sitä, että King on olemassa. Ja tulee itsekin sinne sitten. Tulee itsekin sinne. No kohta tulee Callahan onneksi, tai ihan kohta, mutta muutaman kirjan päästä sitten päästään siihen, että sieltä tulee just tosiaan muitakin. Sitä mä just mietin, että pitääkö Anne lukea randomilla silleen, että luepas nyt tässä välissä tämmöinen kirja. Että Mähän on silleen, niin kuin, sanonko se on Ei mitään syytä, ihan vaan silleen, luet vaan. Joo, mähän on tässä, kun se silloin jossain vaiheessa mietti, että tuleeko sillä sitten se lukemisen into, ja sitten alkaa harmittaa, kun ei ole enempää lukemista. Niin sehän on sitten kerännyt itselle noita Kingin kirjoja, ja mähän on sille antanut semmoisen lukusuosituslistan, jossa on tällä hetkellä ykkösenä Painajainen. Tukikohta asiathan sitä toki tulee aikaisemmin, mutta tukikohta se on kuitenkin kattonut. Joo, ja se on aika pieni se tukikohta juttu kuitenkin, että sieltä ei tule ketään hahmoa. On sitä. Mä just ajattelin, että muistaakseni mun mielestä Callahan on semmoinen ensimmäinen niin isompi hahmo, joka tulee. Joo, kyllä se siinä vaiheessa siitä aletaan silleen niin kuin kunnolla puhumaan, että hei, kuka tää on tää Stephen King, ja täällä on tämmöinen kirja, ja näin. Mikä on ihan sinänsä hyvä, että sitten se menisi ihan älyttömäksi, jos sinne alkaisi tulla niinku muista kirjoista silleen porukkaa liikaa. Että se on ihan hyvä, että sinne tulee joku tommonen yksittäinen, että ei tule sieltä niinku pillit ja peverlit jostain itistä, ja täältä tuli nämä ja tuolta nuo, niin se menee vähän liian. Tulee siellä sitten myöhemmin, tulee sitten niitä muita hahmoja, mutta Callahanhan se on varmaan kuitenkin se isoin hahmo. Niin, ja kun sit se ei kuitenkaan siinä Painajaisessa ole semmoinen, niin se ei ole niin isossa roolissa siinä kuitenkaan, niin se on silleen ihan hyvä, että se ei ole semmoinen kaikille tuttu hahmo, että sieltä ei tule jonkun semmoinen aivan päähenkilö, että se olisi ehkä jotenkin, en tiedä, ehkä parempi just tälleen, että
Et vähän niin kuin silleen hyvä joskus, kun on joku vähän tuntemattomampi näyttelijä näyttelemässä jotain roolia, eikä semmoinen niin. Joku Johnny Depp tai muu tuttu naama. Niin. Joo. Mutta kyllä mä sitä olen niin miettinyt, että painostanko mä sitä Annea lukemaan tai kehotanko vahvasti. Mutta mä oon ehkä ajatellut, että no jos se sen lukee, niin hyvä, mutta ei se nyt haittaa, vaikka se sitä lukeskaan. Että kyllähän siinä pohjustetaan ja me voidaan niin, sitten... no sinänsä siinä ei tarvitse tietää. Ei tarvitse, kun siinä tulee se pohjustus kuitenkin. Ja nyt sitten mä kuuntelin Losers Clubin näitä Mustatorni-jaksoja kuuntelin, niin siellä oli 2 niistä oli sellaisia, jotka on aloittanut King niin faniuden Mustatornin lukemalla. Joo. Että jos nekin on sitä selvinnyt, niin kyllä se on nekin selviä. No jos lukee niin kuin Mustan tornin ekana, että sitten ne muut kirjat tuntuu varmaan tosi erilaisilta, kun siinä ei ole ihan niin fantastisia elementtejä välttämättä. Joo, sitä mäkin olen miettinyt, että on jännä nähdä, miten nyt... Mutta tietysti se on kivempi sitten, kun se voi lukea uudestaan sitten, kun on lukenut niitä muita. Niin sitten sieltä ehkä huomaa paremmin vielä kaikkea. Kyllä. Joo, jännä nyt seurata tässä, miten käy. Onnen. Mutta joo, se oli mä kuuntelin itse Talking Scared-podcastia, missä ne puhuu tästä kirjasta, niin siellä oli niinku, se oli aivan, kun siinä on myös niinku tyypit, jotka lukee tätä silleen, että 2 on jo lukenut ja yksi ei, niin se oli niinku aivan raivoissaan siitä se, mikä ei tiennyt tätä tarinaa, että kun se King antaa lukijan hetken aikaa uskoa, että se Eddie kuolee sinne, että niinku ne tulee ne lobstrosities ja niinku, vetää siltä naama auki, mutta sitten se oli vaan semmoinen Rolandi hetkittäinen semmoinen, no eläpäs nyt kuvittele tuommoisia, jotenkin semmoinen, niinku, ne oli silleen, että olisi niinku, että Kingiltä niinku meni sisukaula, että ei uskaltanut tappaa sitä Editä, mikä tietysti olisi ollut jotenkin outoa, jos se ei siihen tappanut. Niin. Mutta että jotenkin tämmöinen se oli vain untaratkaisu. Mä en ole itse kanssa oikein pidä niistä, vaikka toisaalta se oli ihan hyvä, että se kerrottiin saman tien, eikä sille annettu lukijan niinku monta sivua luulla, että no niin, nyt se Eddie kuoli sinne, kun se on semmoinen ihan yksi lause vaan, ja sitten se Roland on silleen, että no niin. Mutta se oli jotenkin tosi outo, että miksi siihen piti edes semmoinen kirjoittaa. Se oli jotenkin semmoinen ihme lukijan hämäys. Joo, on kyllä se jotenkin itselläkin pisti tällä kertaa enääpi sieltä silmiin. Että... Ja mä otin, että Annella olisi ollut voimakkaampi reaktio siihen, kun se tulee jotenkin niin puskista. Mutta tietysti se, kun se seuraavassa lauseessa jo vähän niin kuin, että ei jätetä sitä sille ilmaan, niin se laimenee se reaktio. Mutta jotenkin hassu, että semmoinen piti sinne laittaa. Niin, joo. On kyllä. Sitten mä unohdin itse asiassa aika monta kertaa, kun oli tämä Jack Mort-osio, että se näyttää siltä Jack Mortilta. Mä koko ajan silleen, niin kuin Roland vetää siellä niin kuin semmoisena Clint Eastwoodina pitkin katuja, ja sitten silleen, ei, kun se on silloin sininen puku ja henkityt silmälasit ja jotain. Että kun mä en niinku... Mulle tulee koko ajan siitä Jack Mortista jonkun TV-sarjan hahmo mieleen, mutta mä en niinku muista, että minkä TV-sarjan ja kuka näyttelijä, niin mä en niinku voinut googlettaa sitä. Että semmoinen niinku, tosi ärsyttävän näköinen semmoinen niinku, tyyppi, mikä on jossain TV-sarjassa semmoinen oikein niinku, raskas just semmoinen. Mutta en nyt löytänyt sitä, koska Google ei ole ajatusten lukija, niin se ei ymmärtänyt, että no siis semmoinen ärsyttävän näköinen tyyppi, jossain TV-sarjassa mä olisin nähnyt tällä leffassa ehkä. Niin ei löytynyt. Joo, mua harmittaa, kun mä jossain vaiheessa niin vahingossa näin semmoisen kuvan Jack Mortista, joku niin fanarttia. Että siinä oli niin kuin, tavallaan näkyy se selkä. Mä muistan, oliko se menossa sinne apteekkiin. Niin oli just se sininen puku ja ne asevyöt siinä lanteilla. Mutta mä en enää uudestaan löydä sitä kuvaa ja mä en tietenkään laittanut sitä silloin, kun sen vahingossa löysin ne ylös. Joo, kun nämä tämän kirjan kuvitukset ei ole kyllä oikein mun lemppareita hyvä. Ei, oli vaan tässä kirjassa, kun... Että ainut miinus kyllä tässä kirjassa on se, että nuo kuvitukset on tommoset tosi jotenkin silleen, että niinku ei ne oikein... Ei ne oikein. Siis niinku, ei ne ole semmoisia tilannekuvia tai semmoisia jotenkin, aina niinku päät puuttuu kaikilta tai jotenkin muuten rajattu oudosti. Ja joo, ei. Olisin halunnut mieluummin, vaikka Michael Whelan olisi vaan kaikki. kuvittanut. Tai se Bernie Wrightson, joka piirtää niitä superpitkiä raajoja kaikille, mutta olisi se nyt silti parempi. Ois. Mutta näillä mennään. Inhoan kyllä Jack Mortia niin paljon, että... Joo, se on kyllä.
se oli kyllä ihan hyvä, kun se Anne sanoi, että mitä siitä olisi tullut, kun jos se Odetta on siellä silleen, että se Jack Mort olisi, niin kuin, niiden pitäisi kaikkien joka jotenkin mystisesti tehdä yhteistyötä silleen, että eihän siitä tulisi helvettiä. Että pakkohan se oli jollain tavalla ratkaista toi tommonen, että ei sinne nyt voi Mustalle tornille lähteä ihan tommosen porukan kanssa. Ei, kyllä se olisi varmaan ollut melkoista. Ei, kyllähän se Detta olisi se. No, ehkä kumpi olisi saanut tapettua kummaa ensin, Jack Mort vai Detta. Niin, Detta olisi tappanut kaikki ja ryöminyt sitten Mustalle tornille. Ei sitä Detta olisi Musta torni kiinnostanut. Niin. En usko. En tiedä, onko tästä kirjoitettu fanfickia, että niin. Detta tappoi kaikki ja jäi pyörimään keskimaailmaan tai mikä se nyt on ja sitten mitä hänelle siellä tapahtuu. Niin. Joo, kyllähän se olisi voinut siellä. No, tulee ensin mieleen, että kultin perustaa, mutta en mä tiedä, olisiko siellä semmoisia tavoitteita. Jonkun yhteisen. Jonnekin. Niin, en tiedä millä se olisi sieltä, kun siellä taitavat joutua vähän kulkemaan, että pääsevät mihinkään ihmisten ilmoille sieltä nyt. Ollut se en tiedä, olisiko se päässyt sieltä minnekään. No varmaan olisi sen karhun sieltä kesyttänyt itselle ratsuksi. Ja Shardikin. Ratsastellut sillä menemään sillä. Joo, ton mä haluan lukia. Niin, tää voi piirtää sitten jonkun fanfikin. Tai kun ton fanikuvan tämmöisen, mikä tää nyt. Tai joku muu voi piirtää, joku joka osaa vähän paremmin piirtää. Tai no AIltähän voi tietysti pyytää, että piirrätkö mulle tämmöisen. Niin välillä onnistuu, välillä ei. Joo, mulla alkaa olla nämä minun jutut käsitelty. Mulla on yksi tämmönen vielä, minkä laitoin ylös, tää tämmönen kingismi, minkä löysin tää fraasi siellä ihan lopussa, tää and in the end we will stand. Et suomeksi se oli mutta lopulta me kestämme, kun se on tuntuu, että Kingillä on stand-sanaa tai tuommoista se käyttää aika paljon. Millä ei ole semmoista yhtä suomennosta, että kun se on se kirja stand, että sillä on monta niinku, merkitystä. Ja litin lopussa on se be true, be brave, stand, joka on suomennettu, että ole tosi, ole urhea, seiso suorana. Kun ei siinä nyt voi lukea, että seiso. Että se niinku, on hyvä, että se seiso suorana on siinä. Toi on ihan mun ehdottomia lempparipätkiä, toi itin, se loppufraasi, se mihin toi kuuluu, se koko lause tai se koko kappale. Joo, tuotahan mä mietin, että olisin silloin, kun mulla on tätä it-tatuointia, mietin, että mä olisin halunnut siitä sen niin kuin tekstin tohon, mutta ei se oikein mahtunut järkevästi, niin se jäi sitten pois. Mutta. Joo, tuotahan mä mietin itsekin silloin, kun mä luin ton suomennettuna, että mietin just sitä, että varmasti siinä lukee siinä englanninkielisessä, että stand, ja mä sen sitten löysin, ja olisiko me tuossa yhteenvetojaksossa sitten keskusteltu Annen kanssa sitä. Joo. Siitä edeltävässä. Niin, minä kuulen sen vasta huomattavasti. Mutta se oli kyllä hyvä se loppu tuossa. On, kyllä se on. Että se jäi vähän silleen just semmoiseen hyvään kohtaan, että ei jäänyt semmoisen cliffhangeriin, niin kuin seuraava kirja jää. Mutta kuitenkin, että. Ja just tosiaan mä niin kuin jotenkin aina unohtaa sen, että niin tosiaan, että se käy siinä ihan lopussa vasta se Susanna, kun se tulee. Että ei niinku, että eihän sitä nähdä tässä kirjassa käytännössä niin kuin ihan hetken aikaa vaan. Joo, eihän sitä oikein. Että jännä, miten sen aina niin kuin unohtaa, että jotenkin muistelee, että se tulee aikaisemmin. Niin on. Kai siitäkin valehtelee sitten, kun se on kuitenkin on niin monta kirjaa vielä edessäpäin, missä Susanna on, niin sitten se jotenkin niin hämärtää sen aikataulun. Mutta joo, siinä oli minun ylös laittamani asiat. Joo. Mä tuossa tosiaan kun kuuntelin niitä muita podcasteja, niin siellä oli tämmöinen kommentti jollakin, että nämä lobstrosotiisithän on tämän koko kirjan niin kantava voima. Niin, no ne on kyllä kieltämättä. Ne on kantava voima sille, että ne ruokkii kyllä, niitä. Ensinnä ne koko ajan tulee semmoista motivaatiohahmoille niistä, että pitää välttää niitä. Ihan niin kuin loppuun. Niitä voi käyttää aseena. Ja. Joo. Kyllä. Ja sitten, että heti alkuun niin ne napsasi Rolandilta niitä sormia ja varpaan, niin sitten tulee myrkytys, jonka takia pitää niin painella eteenpäin ja saada lääkkeitä. Ja heti tulee tämmöistä niin sankarin tielle tämmöistä ongelmaa siitä sormen puuttumisesta. Ja, että olisi se aika hankalaa ilman niitä sormia, vaikka ei ole joskaan tullut tulehusta, niin joutuu uudestaan opettelemaan kaikki asiat. Mutta hyvä pointti kyllä, että lobstrositeisiin niihin ei taideta enää palata. Ei niihin varmaan. Muuten kuin ehkä niitä korkeintaan muistellaan. Ratsikkeja ja didatsikkeja jossain höpötellään, mutta ei siellä taida paljon muuta olla.
mä tiedän sitten mennäänkö me tähän tarot-hommaan. No mennään vaan. Sä olit kuunnellut. Kuuntelin sen jakson, mutta sitten silleen, että niin, mitähän siinä puhuttiin tarkalleen. Minä ehkä muistat paremmin. Joo, mä oon tehnyt itselleni nyt tämmöisen niin oikein muistiinpanon listauksen, koska mun mielestä tässä oli nyt niin paljon kaikkea, että mulla meinasi pää räjähtää. Ja sitten vielä kun mä joutuin olemaan siinä sen loppujakson sillä lailla, että en niin mitään näytä Annelle, että sama mitä heiltä tulee, niin oli hieman haastavaa. Mutta ehkä semmoinen, niin kuin, mitä mulla nyt ihan tuli mieleen, kun mä tätä kattelin, niin mä rupesin miettimään, että kun siellähän se oraakkeli ennusti Rolandille, että 3 on, jotenkin, että 3 on sinun numerosi. Ja sitten on 3 korttia pakasta ja näin. Niin mä oon aina ajatellut, että ne 3 korttia on vanki, varjojen leidi ja kuolema. Mutta sitten mä rupesin nyt miettimään, että niin, eikä entä jos ne onkin meri... Eikä työntäjä. Niin. Entä jos ne onkin merimies, vanki ja varjojen leidi. Eli Jake, Eddie ja Susan. Koska mustiin puettu mieshän siinä sanoo Rolandille, kun se tekee sitä tarot-tulkintaa, että minä ennustan sinulle tulevaisuutta. Ja sitten se vetää sen merimieskortin. Ja Jakein putoaminen on silloin menneisyydessä. Mutta Jakehän tulee vielä tulevaisuudessa vastaan. Ja sitten kun se sanoo siinä, että... Eli se sanoo siinä, että hän hukkuu, mutta kukaan ei heitä köyttä. Niin entä jos tuo lause ei viittaakaan menneiseen, vaan se viittaakin tulevaisuuteen, koska joutomaassahan Jake on myös niin sanotusti hukkumassa niihin ääniin, eli kun silläkin on ne 2 muistoa. Niin, totta. Että jos se onkin tavallaan sitä, että... En muista sitä joutomaata niin hyvin, niin sitten on silleen, että niin, mitenkäs se nyt menikään. Ja niin. Muistaa vaan, että se kiipee sieltä, Joo. Joo, eli siinähän ne talosta pihalle. Sekä Roland että Jake on siinä alussa, niin niillä on ne kummatkin muistot, että Jake kuoli ja tuli sinne keskimaailmaan ja sitten Roland antoi sen tippua. Ja sitten taas toinen muisto on se Rolandilla, että se on mennyt sen yksin läpi koko sen homman. Ja Jakeilla on toinen muisto se, että se on, niin kuin, että se ei ole kuollut, vaan se on vaan niin kuin jatkanut elämänsä. Tai jatkaa elämänsä siellä. Niin sittenhän ne meinaa kumpikin vähän niin kuin seota siinä. Että sitä mä jäin niin kuin miettimään, että koska se on aina ollut vähän mysteeri, että kun se oraakkeli sanoo, että 3 on sinun lukusi. Ja sitten kun se ei tuukaan se Jack Mort sieltä. Että sitten sillä onkin vaan ne 2. Että sillä on Jake, sillä on Eddie ja... Niin, no ei kai se orakkeli nyt sanoo, että milloin se on se 3. Vaikka tuleehan sinne sitten niin kuin 5, niitä on sitten jossain vaiheessa. Että sinänsä sitten, jos lasketaan Kalahan ja Oivella, niin... 6. niin, tämä 5 on siis niin kuin yhteensä Rolandin lisäksi. Niin. Joo. Tuo jäi jotenkin itsellään nyt sitten mietityttää, että onko se sitten kuitenkin se tuollain päin. Mutta. Niin, no kai se nyt varmaan voi myös viitata just johonkin, en mä tiedä, voiko se olla just sitä, että niinku, se on vaan semmoinen NS-taikaluku, että kun oli niinku Roland ja Cuthbert ja Alain ja on niinku Roland ja Susanna ja Eddie, niinku, no sitten tulee vähän lisää, mutta kuitenkin, että voiko se olla vaan semmoinen, että no 3 näitä nyt on ja 3 oli aiemmin. Niin. Voihan se olla. Ja ovia oli 3 ja aika monta asiaa on. Aika monta on 3. Se toistuu. Kyllä. Joo, mutta oikeastaan näistähän me nyt on keskusteltu Annen kanssa näistä taroteista muuten, mutta sittenhän mitä en niin pystynyt siellä sanomaan, niin esimerkiksi tässä kuolemakortti, kun tuli, sehän on ihan oikeassa tarot korttipakassakin. Ja no mustiin puettu mies ja oraakkelihan kumpikin sanoo, että kuolema ei kuitenkaan sinulle. Ja sitten taas toi meidän ystävä Ehlana Pella sanoo, että kuolemakortti tarkoittaa jonkunlaista menetystä tai muutosta, mitä ei voi estää.
joku asia elämässä vetää viimeisiään tai tuntuu, että pitäisi muuttaa. Iso muutos voi olla myös läheisen kuolema, jotain suurta tapahtumassa, jota ei voi estää. Ja pitää miettiä, onko valmis päästämään irti. Eli yksi ovi menee kiinni ja toinen avautuu. Niin tästähän kaikesta mun mielestä niin hehkuus tai tulee läpi se Rolandin matka useita kertoja sen tornin läpi. Että kaikki voi periaatteessa viitata siihen. Mutta Niin, vaikka sitten sitä ajattelisi, että jos se, niin kuin, että kun se Jack Mortin sukunimi on Mort eli kuolema, että niin kuin sitten niin kuin lukijat ajattelee, että siinä viitattiin niin, tähän. Näinhän se varmaan niin kuin on tarkoitettukin siinä, mutta jotenkin oli jännä itse tässä niin kuin nähdä, että kun ei tiedä, onko King mitenkään niin kuin pohjannut näitä oikeisiin tarotkortteihin ja mitä ne tarkoittaa. Tai no ehkä tämän jälkeen. Onko se vaan laittanut sinne jotain, että se ei ole miettinyt sitä niin pitkälle, kun kyllähän King nyt varmaan on jotain okkultismihommia harrastanut 70-luvulla ja muuta tämmöistä. Niin. Mutta just se, että miten tarkkaan se on miettinyt tuommoista asiaa niin niiden kannalta, vai onko se sitten, otetaan tänne tämmöiset, nämä käy tähän ihan hyvin. Ja sitten kun eihän se itse edes välttämättä ole tiennyt, mitä tulevaisuudessa tapahtuu siinä sarjassa, kun ei se ole sitä silleen suunnitellut. Sehän on monessakin noissa alkusanoissa ja loppusanoissa sanonut, että kun hän ei itsekään vielä tiedä, mitä siellä tornin huipulla on. Että silleenkin jännä, että kuin hyvin nämä kuitenkin sitten niin sopii siihen, että se on. Niin, vaikka onhan se tietenkin niitä sitten joutunut muistuttelemaan, että ai niin joo, mulla oli täällä 20 vuotta sitten kirjoitin tämmöisen, että tämäkin pitää nyt jotenkin tänne sitten integroida. Että laitetaan tähän vaikka tämmöinen juttu. Ja se voi jotenkin, toimia sillä laillakin. Joo, tuo tornikorttihan oli myös hyvin niin tarot-tulkitsijan tulkinta siitä, että se kun kortti menee jo toisen kortin päälle, tarkoittaa se haastetta alla olevalle. Eli tuossa mustiin puetun miehen pöydässähän se tornikortti menee Rolandin kortin päälle. Eli kyllähän se torni aikamoista haastetta tuo sille Rolandin elämään. Ja no, tämä oli sitten ehkä just semmoinen, että kun toi tornikortti on semmoinen aika iso kortti siellä tarotpakassa, että se kertoo, että on muutoksia edessä ja on tulossa jotain järisyttävää, mikä voi romahduttaa. Ja sinun se voi olla jo tapahtunut tai olla tulossa. Voi ajatella, että joku asia on tosi, mutta selviää, ettei ole. Niin näähän on kaikki niin just tähän sopivia, että no, Roland luulee, että sillä on joku tehtävä siellä tornissa ja sitten se niin on valmis. Mutta se ei olekaan tosi, vaan se joutuu sinne alkuun. Ja se on tapahtunut menneisyydessä ja se tapahtuu tulevaisuudessa. Ja onhan se aika järisyttävää ja sehän hetkellisesti romahduttaa Rolandin siinä, kun se sieltä menee läpi, mutta sittenhän se, kun se unohtaa kaiken, niin siitä alkoi uusi elämä. Joo, niitä mulle jäi mieleen se, kun se Bella puhui siitä, mikä se oliko se paholainen vai mitä se mietti siinä, että siellä on jotain, niin kuin, siellä on jotkut kahdet kasvot ja sitten niin kuin sä oot siellä varmaan ollut silleen. Joo, mehän oltiin Annen kanssa kumpikin niin veet silmissä siinä, eli se paholainen oli tossa, kun Varjojen leidikortti oli musti. Ei kun niin joukot olitte lukenut sitä, jotta se ei ollut siinä ihan siinä. Me oltiin aloitettu jo. Sitä kirjaa. Me oltiin luettu jo vähän sitä pätkää eteenpäin. Eli Annekin tiesi tuota Odettasta kautta Detasta. Niin se oli kyllä niin jotenkin järisyttävää. Ja vielä sitten kun me mentiin sinne, niin mä näin ne kortit, koska mähän en ollenkaan tiennyt, että Ehlanapella on valinnut kortit näille mustiin puetun miehen itse keksimille. Ja sitten se, että mitkä kortit se oli valinnut niiden sijalle ja miten hyvin ne passas niihin. Niin, aina vaan miettii tämmöisessä asiassa just, että no jos se olisi valinnut jotkut muut kortit, niin ehkä niistäkin olisi sitten joku muu asia se on, ja sittenhän se vähän valikoiden oli niin hyvä, kun Ehlanapellakin alkoi itse miettimään loogisesti tätä, että no jos se King on jotenkin kuitenkin pohjannut nämä omat keksimänsä kortit johonkin olemassa oleviin kortteihin, ja hän sattui nyt vaan valittiin ne samaan. Niin, ja vähän niin kuin joku horoskooppi tai joku tämmöinen, että siitä voi vähän niin kuin valita ne, jotka sopii, ja sitten voi ignorata ne, jotka ei sovi. Niin. Näin.
Onhan se näin. Mutta siis hauska jakso oli kyllä, tai silleen hauska idea niin kuin, ruveta tulkitsemaan niitä Joo, se oli kyllä. Niitä oli kortteja kyllä ja sitten tosiaan vielä keksiä siihen tai niin kuin koittaa löytää siihen vielä niitä muita kortteja. Kyllä. Joo, ja sitten itselle ei ole tarot niin tuttu, bändi on tutumpi kuin ne kortit. Eli en niin kuin hirveästi tietää silleen niin semmoisia perusjuttuja, jotain niitä kortteja, mutta en ole siihen perehtynyt. Joo, en mäkään kauheasti vaikka omistan ne kortit, mutta en tosiaan niihin ole kauheasti perehtynyt. Niin siitäpä se ajatus lähtikin, kun me silloin katsottiin sitä mun kirjasta, niin sitten kun alkoi näyttää, että no nämä voisi aika hyvin passata, että pyydetäänpäs asiantuntija paikalle. Löysin jotain keskusteluja, kun alkoi sitten kiinnostaa, että no, onko kukaan muu niin verran näitä tälleen. Niin jotain keskustelua jostain Redditistä ja muualta löytyi, missä oltiin niin jotain keskustelua, mutta ehkä ei ihan näin syvällistä jostain yksittäisistä korteista ja semmoisesta. Mutta oliko sillä sitten semmoinen joku pakka, joka ei ole vähän, että sillä oli joku semmoinen oman, tai semmoinen, että niitä on erilaisia. Että se ei ole niinku semmoinen pelikorttipakka, missä on nämä tietyt kortit ja ne on nyt nämä. Joo, Ehlanapellalla on useampikin tarot-pakka ja se oli valinnut siihen semmoisen pakan, missä oli niinku Kreikan mytologiaan pohjautuvia niitä kortteja. Et tietenkin ne niinku kortit itsessään on niinku ne samat, mutta ne kuvat on sitten niinku sen Kreikan mytologian mukaista. Mietin, että jos se on niinku jos se olisi ottanut toisen pakan, niin olisiko siitä tullut sitten eri ei välttämättä siis muuten muuta kuin, että sitten se oli vähän niin miettinyt muuta. Esimerkiksi kun se merimiehen valitti tuon Maljojen lähetin, niin sehän oli sitä valinnut sillä lailla, että no merimies, että tulee vesi mieleen, ja sitten no vedestä oli sitten ne maljat. Ja sitten siinä oli tavallaan tullut se joku niin nuori poika mieleen tuosta kuvauksesta, mikä oli tuo kortin kuvaus. Ja niin, no siinähän sanottiin, että hän on poika. Niin sitten se oli valikoitunut tuo Maljojen lähetti. Sillä perusteella ja siinä Maljojen lähetti-kortissahan kuvana oli semmoinen, että se oli hyvin... Siinä oli semmoinen vehreä maisema, missä oli pieni lampi, jonka äärellä oli poika. Eli siitä tuli hyvin paljon mieleen just se lampi, missä ne oli siellä orakkeliin lähellä. No musta tornitarot-kortit, olisikohan joku tehnyt? Koitin niitäkin googlettaa, mutta en siis yksittäisiä niitäkin löysin semmoisia, että on tehty. Itse suunnittelemaan. Niin, täytyisi alkaa. Siitä vaan sitten jonnekin synnyyntiin tai... Kyllä. Voisi olla ihan bisnesidea, joo. Joo, kun siinä kuitenkin on tuossa koko tarinassa niin paljon juttuja, että helposti saa sinne niin kuin ne kaikille korteille jonkun tommoisen jutun. Kyllä, niistä saisi. Tai kuvituksen ja kaikki tämmöiset. Joo, ja sittenhän on orakkelikortteja myös, jotka sitten on paljon vapaampia niin sanotusti, että sinnehän voi laittaa ihan mitä vaan. Joo. Niin joo, tosiaan sitten tuohon vankikorttiinhan sitten oli Ehlana valinnut tuon miekkojen kasin. Ja kun mä niin ajattelin siinä, kun mä näin ne kortit, niin mä ajattelin, että se paholaiskortti olisi ollut niin tuo vankikortin niin vastinpari. Jotenkin mä niin siinä, kun siinä oli tässä vankikortissa sanottu, tai toi orakkeli oli sanonut, että hän on demonin riivaama ja demonin nimi on heroini. Niin ehkä se mulla siinä tuli siinä itsellä se paholaismielikuva, mutta toihan passasi paljon paremmin noin päin, niin kuin Ehlana oli valinnut. Eli miekkojen kasissahan oli just tämä, että ihminen on loukussa fyysisesti tai henkisesti. Eli hyvin pitkälti viittaa esimerkiksi heroiniaddiktion tai torniaddiktion. Ja sitten tosiaan Odettalle tuli se paholainen, missä oli sitten ne 2 kasvot. Joo, oli siellä kyllä hyvin osukohillaan monet asiat. Niin kyllä. Tässä mä oon tänne laittanut jotakin muistiinpanoja itselle tästä tornikortista vielä, että eli kun tässä puhutaan tornikortissa sitä, että muutoksia on edessä ja järisyttää, romahduttaa ja ei voi välttää, vaan muutos tulee, niin mä itse mietin sitä, että no sehän voisi periaatteessa olla sitä Rolandin hulluutta, mikä nyt on tässä joutamaan alussa. Tai sittenhän se voi... Niin, vaikka toisaalta toi nyt pätee suunnilleen mihin vaan, että muutoksia on tulossa.
siinä niin kuin tulee niin paljon muutoksia ja kaikki niin kuin koko ajan sattuu ja tapahtuu ja mullistuu ja järkyttyy kaikki asiat, että sinänsä niin kuin pätee niin kuin aivan koko loppusarjaa. Kyllä, kyllä, ja toki loppuun erityisen hyvin, kun sitten oikeasti aletaan. No sitten mulla pisti korvaan siinä, kun siinä Ehlona puhui, että haetaan uutta tasoa. Niin, kun tornissahan on niitä tasoja. Niin se pisti sieltä, että monesko taso tornista on menossa. Oliko siinä muuten, mä en muista enää, oliko siinä tornin noita kerroksien määrää kerrottu siellä lopussa, en muista yhtään. Väittäisin, että siinä on 19 Eikö siinä kerrosta. tulee aina yksi uusi kerros aina joka kierroksella ja se on ollut ensin sellainen tönö ja sitten se kasvaa. Ekalla kierroksella on ollut vaan semmoinen pyöreä halli. Siinähän ei, kyllä siinä täytyy olla paljon enemmän kuin 19 kerrosta, kun sehän lähtee menemään sieltä, niin sehän ensinnä näkee jonkun, ensimmäisessä huoneessa on joku napanuora tai joku. Ja sitten se aina menee. Yhtään sitä, joo, siellä on tavallaan sen niin koko elämään liittyviä asioita on joka huoneessa. Ja sitten kun se ei edes katso niihin kaikkiin huoneisiin. Niin. Joo. Ja se, että mitä se katsoo siinä alkuvaiheessa niihin huoneisiin, niin ne on ihan sieltä niin vauvasta asti. Ja siis monta jo vauva-ikään liittyvää kerrosta. Niin on just, että ei ole siis hänen ikä myöskään. Että olisi niin jokaiselle vuodelle yksi. Niin. Joo, en muista ainakaan. Miten tarkkaan se Kingi totakin on miettinyt, tai onko siellä jotain semmoista sen kummempaa järkeä siinä, että se on vaan kirjoittanut sen tolleen. Niin. Että ei niin ole tarkoituskaan olla siinä mitään sen kummempaa symboliikkaa tai mitään. Se on myös hyvin mahdollista. Alkaa aina vähän liikaa tulkitsee jotain asioita ja sitten silleen, että joskus se sikaari on vain sikaari. Kyllä, joo. Itsestäkin on välillä aina mukava niin uppoutua näihin ja sitten välillä on sillä lailla, että no mitäpä väliä. Se aina vaihtelee. Mikä on fiilis? Joo. Tämä elämäkortti, tästähän me puhuttiin sitten, kun tämä oli se, minkä mustiin puettu mies nakkasi sinne nuotioon. Niin mietittiin sitä, että Ehlona Bella valitti siihen ton maailmankortin, joka on aika positiivinen kortti. Ja edustaa elämän kiertokulkua, jatkuvaa muutosta ja uusia alkuja. Sitäkin siellä tulee. Voi viitata, että olet saavuttanut tavoitteen tai olet lähellä sitä. Niin sitten mietittiin just sitä, että kun se nakkaa sen sinne, tai ehkä itse mietin sitä, että kun se nakkaa sen sinne nuotioon, että onko se sitä manipulaatiota vai onko se niinku vaan merkki Rolandille siitä, että tämäkin kierros tulee epäonnistumaan. Et jos vaikka seuraava kierros on semmoinen, että se tuleekin onnistumaan, niin onko se sitten, että sitä ei heitetäkään sinne nuotiosta korttia? Mutta nämä nyt on taas näitä. Millä se sitten niinku onnistuu se? Niin, millä se onnistuu? Että kun ei sitäkään ole mitenkään missään. Eihän sitä ole. Ja mä oon vähän sitä, että sun pitää tehdä näin. Niin, ja mä oon vähän sitä mieltä, että se onnistuu sillä lailla. No tietenkin sitten, kun ottaa nämä sädeasiat ja nämä huomioon. Että onko se tehtävä, että se pitää saada pelastettua ne kaikki säteet jollakin tavalla. Että nythän se tai se Kingi sieltä. Niin. Mutta kun sitäkään ei tiedä, että onko se nyt sitten tapahtunut, onko se pelastanut sen huumeilta ja alkoholilta silloin edellisellä kierroksella, koska se sitten loppukasaarin lopussa se Kingin päihteiden käyttö, mikä olisi varmaan, ei varmaan olisi enää kirjoittamassa näin 80-vuotiaana enää kirjoja, jos se olisi jatkunut. Niin. Joo, sepä se on. Mä en tiedä, mitä sitten tuossa, mitä Talismaani 3. tapahtuu, että kun siitähän on kuitenkin vihjailtu aika paljon, että siellä sitten tulee vähän keskimaailman juttuja. Niin. Niinpä. Kai sekin ensi vuonna jo tulee, olettaisin. No vois. Eikö se nyt aika äkkiä ole tullut siitä, kun se on sanonut, että juu on valmis? Niin. Luulisin, että ensi vuoden keväällä. Niin. Toivotaan. Ehkä olemme viisaampia sitten. Tai sitten se on vaan jotain, että se
Jack, kun se nyt oli Jack Sawyer, niin se vaan seikkailee jotain niin sivutarinaa siellä. Niin. Eikä mentäisi nähdä Rolandia ja kumppaneita. Niin, no sinänsä, kun se on semmoinen, että sillä nyt voi laitella sinne ns. Väliin niitä juttuja. Että aina voi laittaa jonkun tarinan silleen, että joo, tämä sijoittuu tänne ja tämän kirja-aikaan, kun ne niin kuin teki matkaa. Ja sitten siellä tapahtui tämmöinen, mitä ei kerrottu siinä Tornisaakassa ja näin. Niinpä. Vähän niin kuin se nyt tulee se End of the World as we know it, mikä pitäisi nyt ennakkotilata, että se tukikohdan maailmaan sijoittuvat ne novellit, mitä kirjailijat on kirjoittanut, niin että sinnehän voi myös sijoittaa suunnilleen minkälaisia tarinoita vaan, kun kyllä. vaikka niin kuin ihan jotain skifiäkin tai mitä tahansa tämmöistä genreäkin, että ei tarvitse välttämättä olla edes semmoista ikään kuin realistista, mutta Niinpä. odotan sitä kyllä. Kyllä, mulla on se ennakkotilattuna. Tästä odotellessa. Mistä ennakkotilasit? Audiblelta äänikirja. Okei, joo. Mä ihan fyysistä kirjaa mietin, just kattelin, että Joo. Blackwellsista saisi 30 sisältäen postit, niin kai se sieltä on tilattava. En tiedä saako. Ei varmaan saa mistään halvemmalla. Joo. Ei vaan ollut se kansi, mitä mä olisin halunnut, niin sillä mun pitää nyt katsoa, että kumman kannen mä haluan. Tai aina tämä enkku-versioiden tilaaminen, että haluatko jenkki vai brittikannen, niin Niin, joo. kauheita. Joo. Kyllä. Joo, no niin, pysytään asiassa. Joo. Siinäpä se varmaan. Joo, Jos ei sulla tietysti jos ei nyt tule ihmeemmin muuta mieleen, niin on tässä nyt taas jauhettu puolta tuntia. On. Joo. Joo. Ne on aina hankalia, kun just, että ei muista näitä joka ikistä asiaa niistä tulevista kirjoista. Eikä sitten muista aina, että mitäs tässä kirjassa tapahtuu. Että Joo, ja sitten kun on lukenut itse monta kertaa, niin menee sekaisin, että mitä tapahtuu missäkin kirjassa. Minkä takia... Mutta kyllä tämä hirmu hyvä kirja on. Että kun jotenkin itselle tämä oli se, kun mä silloin viimeksi sanoin, että kun mä aloitin tästä, kun se oli se revolverimies niin saakelin tylsä, niin sitten kun tämä veti niin hyvin mukaansa, niin sitten ehkä senkin takia tämä on noussut mun semmoiseksi lemppariksi, vaikka sitten nyt kun tätä uudestaan luki, niin sitten silleen, että niin joo, aivan, tässähän tosiaan ollaan vaan, niin kuin, tässä on vaan niin kuin nämä jutut, että sitä maailmaa niin kuin syvennetään sitten vasta siinä joutomaassa ja siinä niin kuin tulee sitten Jake ja ex-oitu kanssa siinä ja tälleen, että, niin kuin, että siinä on paljon enemmän sitä semmoista, että kohdataan niin kuin niitä sen maailman ihmisiä, eikä niin kuin hypitä jonnekin niin kuin New Yorkiin ties mille vuosiluvulle hakemaan porukkaa, ja Roland ei niin kuin ole silleen, että mitä täällä tapahtuu, täällä on sokeria ja paperia, niin pääsee niin kuin siihen tarinaan silleen. Joo, ja kyllähän tuossa niin kuin hyvin äkkiä joutomaassa sitten niin kuin tavallaan päästään syvemmälle siihen Rolandin maailman mytologiaan, kun tulee se Sardik ja sitten tulee kaikki nämä sädejutut ja muut siinä. Tiedätkö mistä se Sardik on? Joo, se on se. Mikä? Mä en ole sitä Sardikkia lukenut, mä oon lukenut sen Ruohometsän kanssahan se on suomeksi, joo. Sen olen lukenut. Joo, se on ihan mun lepparikirja. Se on kyllä hyvä. Muistan, kun yläasteella tein kirjaesitelmän tukikohdasta, ja siinähän niin kuin 4 hahmoa lähtee hakemaan apua vähän niin kuin viholliselta. Niin sitten Ruohometsän kanssa on sama. Totta. Että siinä 4 kaninia lähtee sinne Ratamon kylään hakemaan niitä naaraita sieltä, niin muistan, kun niinku tämmöisen, niinku, kun siis se Ruohometsän kanssa mainitaan monta kertaa, se Harold lukee sitä, ja siinä se Stuukin on lukenut sen, ja se viittaa siihen silleen, että joo, että niin kuin siinä kirjassa puhuttiin, kun ne kanit on silleen niin kuin semmoisessa Tarn-tilassa, kun ne pelkää jotain ja ne tuijottaa, niin hän on samalla tavalla joku siellä, ja näin, niin se oli hauska semmoinen, niin kuin äidinkielen opettajakin oli ihan sille impressed. Joo. Tämä asia piti tietenkin kirjoittaa sinne hemmetin kirjaesitelmään, että liittyy tosi paljon tähän kirjan juoneen, mutta tietysti lapsena ja teininä piti tehdä kirjaesitelmät pieteetillä. Monta kymmentä sivua piti kirjoittaa käsin. Niin muistan, että tämmöisen niin kuin huomasin sieltä, että viitataankohan tässä nyt Ruohometsän kanssa. Kyllä. Ruohometsän kanssa on ihana. Joo, se on. Se on ihan lemppari. Oletko sä lukenut sitä Sardikkia? Yritin joskus lukea, mutta se oli aika kankea ja tankea, että jotenkin se ei... Mä ajattelin, että luinko mä sen jopa loppuun vähän silleen puoliväkisin. Siitä on niin monta vuotta aikaa, siitä on 20 yli. Kyllä varmaan sen teini-ikäisenä yritin lukea.
niin siitä en muista muuta kuin sen nimen. Että se oli se Sardik, oli se karhu ja näin. Joo. Mutta aika paljonhan siellä tulee sitä popkulttuuriviittausta ja muutakin, että sieltä tulee Potter-viittaukset kohta ja kyllä. näin, niin siellä tosiaan kyllä maailmat alkaa sekoittamaan. Joo, kyllä. Wizard of Ozit tulee. Joo, kyllä. Varmaan taas huomaa semmoisia, mitä ei ole ehkä aikaisemmin huomannut, kun joka lukukerralla saattaa aina huomata just tämmöisiä, että niin joo, tässä viitataan tähän, jos on nyt nähnyt tässä välissä jonkun leffan tai lukenut kirjan tai jotain muuta. Kyllä. Joo, kyllä niitä varmasti siellä. Joo, mähän olen tehnyt tuonne Spotifyhista soittolista noista biiseistä, mitä tuolla mainitaan, niin kyllähän mun täytyy luovuttaa sitä jossain vaiheessa, että mä en vaan niin pongaa niitä kaikkia. On toki pitänyt itsekin listaa, mutta kyllä mä sitten on käynyt aina tsekkaamassa tuolta muiden tekemät listat, että onko huomannut kaikkea. En ole kuitenkaan niin musiikin asiantuntija, että välttämättä pongailisen kaikkea. Niin, ja jos se on niin englanniksi vaan jossain lauseessa joku semmoinen, että ilman, että se sanotaan, että tämä on nyt jostain biisistä tai jotain. Että sama vähän kuin suomalaista kirjaa lukisi ja siellä olisi joku Aavanmeren tuolla puolen, niin sitten jos se käännetään englanniksi, niin ei sitä tajua lukija, että tämä on biisi. Sitä. Joo, mutta hyvä, että löytyy listoja netistä. Sitä voi käydä lunttaamassa. Joo. Asettuuko tämä mille skaalalle sun suosikki? Niin kyllä, tämä siellä yläpäässä on, että tämä on ehkä niin 3 korttia pakasta ja joutamaa ja sitten mun on kauhean vaikea sanoa, että no mä tykkään velhosta kauheasti ja mä tykkään Kallan susistakin kauheasti, mutta kyllä mä tykkään mustasta tarristakin. Mut se on ehkä taas sitten se, että siellä on niin paljon niitä ikäviä tapahtumia kanssa, että itse olen tällainen tunnevammainen, että se on ehkä sitten sen takia tiputtaa sitä, että joutuu kokemaan ikäviä tunteita, mutta ehkä ne on niinku, tämä 3 korttia pakasta ja joutamaa on ehkä ne niinku, mikä on siellä ihan ylimmällä hyllyllä. Joo, mä oon velhosta aina ollut vähän silleen, että se on ihan ok, että katsotaanko nyt, miten tällä kierroksella menee. Et kun se on niin älyttömän pitkä, ja sitten kun se katkaisee sen tarinan, vaikka se on ihan mielenkiintoinen se, myöskin se taustatarina sitten, mutta on siellä, niin kun se on niin pitkä, niin sitten välillä on semmoinen, että no niin. Joo, mulla se jotenkin kallaan jo pikkuhiljaa. Aina ensinnä niin ajattelee, että kun sinne lähdetään muistelee niitä vanhoja, että menee niin vähän aikaa, että pääsee siihen sisään. Ja että mentäispä nyt takaisin sinne nyt vaan nykyhetkeen. NS-nykyhetkeen. Ja sitten se jotenkin tempaa aina se tarina mukaansa. Ja sitten vähän niin unohtaa sitä, aina niin hätkähtää, kun ne yhtäkkiä onkin siellä jossain kuseella siellä moottoritien varressa. Mitä siinä nyt tapahtuu aina välillä niitä pätkiä. Mutta se on kyllä se niin vaan tempoa mut mukaansa se koko tarina, että se on. Ja no vähän Kallan susista samaa, että monethan sitten Kallan susistakaan ei tykkää, kun se ei kauheasti niin suoranaisesti edistä sitä niiden matkaa. Mä tykkään myös siitä, että se on mun mielestä ihan se Kallan tarina on vaan niin mielenkiintoinen. Ja kyllä se mun mielestä nyt edistää sitä tarinaakin, koska Musta 13 ja Musta 13 ja nämä, että Soudassit ja mitä kaikkea siellä tapahtuu. Niin. Joo. On silleen, että ootan, että pääsen siihen kohtaan ja sitten taas, kohta päästään siihen kohtaan ja sitten tulee se kohta ja sitten tulee tämä. Ja kyllä. Ja nyt on vielä itsellä semmoinen ekstra niin kuin, että ootan, että Anne pääsee tähän kohtaan ja miten se reagoi. Nythän mä tuossa niin meidän yhteenvetojakson lopussa, niin mä luin Annelle ton Joutamaan alkusanat. Siinähän vähän kerrataan aikaisempia ja sittenhän siinä lopussa vähän niin kuin, tiisataan sitä, että Rolandilla meinaa vähän järki lähtiä. Ja sitten mä kerroin myös siinä livenä, että mitkä on seuraavien luettavien osien nimet, koska siellähän on heti kirja 1, Jake.
Niin kyllä Anne meni aika sanattomaksi siinä kohtaa. Joo, kun mä mietinkin, että mikä se nyt on se syy, että Anne ei saa aloittaa lukemaan se oli sitä, se syy. Mutta niin joku itse en ole vielä avannut koko kirjaa. Se oli se kirjaa. syy, eli kun siellä on ihan, näkyy heti siellä kappaleotsikoissa sit Jake. Vaikka se nyt ei vieläkään niin ole vakuuttaa. Siis välillähän se sanoo, että no, kyllä se Jake tulee vielä jossain vastaan. Ja sitten se välillä on vaan sitä mieltä, että jos se vaan muistelee sitä. Ja se on niinkö silleen seilaa niiden ajatusten välillä. No, mutta kohta päästään, tai no en ihan kohta, mutta kohta päästään Blainen matkaan, kun se on jotenkin, tykkään siitä Blainista, kun se on niin semmoinen... Joo, Blaine is the pain. Omanlaisensa. Kyllä. Että vittu klonkkujuna siellä kyselee jotain arvotuksia ja... Kyllä. Ihan mahtava. Kyllä. Ja se Eddie on sillä niin kuin, loistavalla tavalla ratkaisee tämän Joo, se on kyllä aivan sitten. Just semmoisella niin kuin mies meni kauppaan ja Lappi jo tyylisillä vitseillä, joita itsekin arvostan. Miksi vauva ylitti maantien? Eikö miksi kuollut vauva ylitti maantien tai joku tämmöinenhän se oli. Joo. Tai aivan järjettömiä. No, mutta minä pääsen nyt sitä aloittelemaan. On tässä tämmöisessä 100 kirjan loukussa, kun on hirveästi varauksia kirjastosta ja pitäisi omia ostettuja lukea. Ja pitäisi omaa podcastia varten lukea se. Stand By Me, onneksi se nyt ei ole hyvin pitkä, mutta mun pitää lukea se englanniksi. Joo. Niin on niin kuin se, että pitäisi vielä tämäkin ottaa. Tämä onko se muuten, se taitaa olla jossakin kokoelmassa se tarina? Joo, siis se on se kauan vuoden ajat. Different Seasons, mikä se nyt on. Niin siinä. Aivan. Ja leffa on onneksi vaan se semmoinen perus 1,5 tunnin leffa, että ei tarvitse katsoa 5-tuntista minisarjaa. Joo, pääsee vähän helpommalla. Kuten tuon Hohdon kanssa. Joo. Mutta sitä odotellessa täytyy ehkä itsekin lukaasta se muistin virkistykseksi. Jeps. Mutta suuret kiitokset sulle taas ja toivottavasti tavataan sitten taas Joutomaan merkeissä. Kiitoksia. Joo, ihan mielelläni voin tulla siitäkin höpisemään, kun tästä on tullut tämmöinen kiva perinne, niin katsellaan aikatauluja sitten vähän lähempänä, että milloin aloitellaan. Mutta siellähän nyt jo... Lupaan lukea sen siihen mennessä. Ehkä mä luen sen vasta sitten niin just ennen, niin mä muistan kaiken, kun tässä käy just tällä, että jos mä luen sen nyt, niin sitten mä en muista enää kuukauden päästä. Että... Mä sitten muistuttelen, jos itsekään muistan. Toivottavasti on nyt vähän paremmassa kuosissa ensi kerralla. Ja sitten mä... Viileni mukavasti ja kaikkea. Ja sitten mä mietin, että ehkä se voisi olla ihan kiva, että sä saisit kuunnella sen mun ja Annen yhteenvetojakso ennen kuin. Että jos sulla tulee jotain sinne sanottavaa. Voisi koittaa silleen, nyt mä en vaan kerta kaikkiaan kerennyt sitä editoja aikaisemmin. Joo. Oishan sen toki voinut sen raakaversionkin sulle nakata kuunneltavaksi, jos olisit jaksanut, mutta... Niin, en tiedä, olisinko kerennyt sitten itse kuunnella sen, että... Joo. Katsotaan sitten. Joo, mutta tosiaan meidän nettisivuilta löytyy se Joutomaan aikataulu, että sieltähän nyt vähän saa osviittaa, että milloin ollaan. Lopussa toki siellä on joku kappale oli vielä vähän sillä, että jaetaanko se vielä kahtia, että onko liian pitkä, mutta suunnilleen näkee sieltä sitten suuntimaa. Joo, mutta menkää kuuntelemaan minun ja Markuksen Kingihorinoita tuonne Spotifyhin tai YouTubeen tai Castboxiin, jos kiinnostaa. Ja saa laittaa vihaa mailia sitten, jos ärsyttää liikaa meidän hohtomielipiteet tai Kubrickin hohtomielipiteet. Ja uskolliset lukijat oli podcastin nimi. Kyllä. Sinne vaan. Sitten, mutta taidamme toivotella pitkiä päiviä ja miellyttäviä öitä. Ja sinulle 2 Kiitos. Valppaan Annea tässä. Yes. Hyvä.